balanssissa niin sanotusti. Molemmilla itse asiassa todella hyvä klieri ja siellä tapahtuu. Morjesta. Moro. Todella vahvasti antaa hiiliä sitten taas tää. Jes, UX-designeri haastattelu meillä alkamassa sun kanssa, eikö vaan? Kyllä, pitää paikkansa. No niin, tosi mukava homma. Voidaankin tässä yhdessä sitten aloitella. Joo. Kerro Anku vähän itsestäsi. No mä oon UX-designeri hommia tehnyt tässä nyt muutaman vuoden ja työkaluista Figma ja Sketch on mulla hyvin hallussa. Et sitten Adobe XD:tä oon käyttänyt kans vähän joissain projekteissa. Okei. Okay. Joo. Entäs mikä positio on sulle sopivin? UX-designerin paikkaahan tässä hain, että rautalankoja teen ja protoja ja näin. Ei kun ootko mieluummin carry vai supporttina vai kenties offlinea? Mitä? Hei, tosi paljon kiitoksia haastattelusta. Tällä hetkellä me haetaan tosiaan vahvistusta offlineille. Sitä puolta pitäis nyt olla, että seuraava. Mikrokos täällä eka on Deathloopsella sitten joukkueen kavereen ja sieltä taas koitetaan vähän. Joo. Kiitos. Kiitos teille. Todella hyvin hoidatte. Ja sieltä taas sitten offline joutuu vähän peruuttamaan, että siellä on vahvasti Chaos Knight. Voisi suositella teidän nettiä. Heillä on todella nopea asiakaspalvelu, mukava henkilökunta ja ennen kaikkea ammattitaito. Mä oon Jussi Osamaa ja toimin tietohallintopäällikkönä Econia Oy:ssä. Econia Oy on tämmöinen taloushallinnon ja henkilöstöhallinnon sekä kansainvälisten palveluiden asiantuntijatalo. Tarjotaan myös isännöintipalveluita ja jatkossa myös IT-palveluita. Meidän omissa digitaalisissa tuotteissa me hyödynnetään tekoälyä, joka tehostaa sitten meidän näitä omia prosessejamme. Meillä on 13 toimipistettä täällä Suomen suunnalla, ihan Keski-Suomesta Uudenmaan suuntaan ja sitten on Espanjassa yksi toimipiste. Me ollaan tehty TN-netin kanssa yhteistyötä näiden SD-WAN-ratkaisujen suhteen. Heidän kanssaan ollaan suunniteltu meidän koko verkko uudestaan ja jatkossa tulemme hyödyntämään myös heidän palvelinluolastojaan. Lähtötilanne meillä oli se, että meillä oli tämmöinen operaattori MPLS-verkko ja tämä sitten sitoi meitä pelkästään yhteen operaattoriin. Että jokaisella toimipisteellä piti olla sitten sama operaattorin liittymä. Samalla kaikki palomuurisäännöt sun muut, niin ne piti pyytää operaattorin kautta ja me emme päässyt itse tekemään mitään säädöksiä siellä ja tämä ei ollut kauhean käytännöllistä sitten meidän osalta. TN-netin kanssa yhteistyö on ratkaissut haasteita siltä osin, että palomuurit on täysin meidän omassa hallussa ja asiantuntemusta ja apua saamme myös TN-netin suunnalta, jos tulee jotain ongelmia. Emme ole yksin. Liiketoiminnallista hyötyä olemme saaneet, puhutaan viisinumeroisista summista vuositasolla meidän kohdalla, mitä säästöjä tämä on tuonut. Että mitä enemmän meillä toimipisteitä tulee, niin sitä enemmän säästöjä tulee. Tulevaisuudessakin tulemme käyttämään TN-netin palveluita ja tullaan tekemään yhteistyötä myös muiden palveluiden ohella heidän kanssaan.
Oikein mukavaa torstai-iltaa tältä Selostamon puolelta. Tänään selvitetään se, että ketkä itse asiassa nyt neljä tiimiä pääsee pelaamaan Division 2. Ja Selostamossa tosiaan tuttuun tyyliin Tatu Tatsel, Alqvist ja Tomi Jarligard Väyrynen. Hyvää iltaa. Ja kuten näette, niin meillä on tässä hieman uutta grafiikkaa ja toivottavasti kaikki menee hyvin, ainakin heti tuossa bongatti. Tausta jatsit ei nyt valitettavasti soinut, että jotain vikaa siinä, mutta toivottavasti ei muita ongelmia tässä ilmenee. Jos ilmenee, niin huudelkaa meille chattiin. Kyllä, juurikin näin, ja Discordista varmasti saa kiinni tavalla tai toisella. Ja tosiaan, niin kuin pääsinkin alustaan tilannetta tuossa noin, eli Part 2 Division 2 tosiaan Meisingeestä, ja varmaan joku kerkesi tarttuun siitä, että tuossa on nyt sählätty sitä, että moniko nousee 5 vai 4 tiimiä, niin tosiaan Avarnin P-Sportti kävi vähän mylväyttämässä ekana päivänä, niin juuri totaisi sitten, että katsellaan Sallun karsinnoissa ja sitten nyt 4 tiimiä pääsee tuosta jatkoon. Juuri näin, eli Avarnia ei tänään sitten nähdä pelikentillä, ja muillähän se varmastikin passaa, että Sanekki ei ole siellä myllyttämässä, niin pistetilanne näyttää siis tältä, eli Avarni on tästä jo mennyt jatkoon, ja sitten seuraavat 4 olisi myös pääsemässä sitten Div 2. Joo, eli siellä tosiaan tällä hetkellä piikkipaikosta, niin kuin karsintapaikosta on kiinni MPKK, Optofidelity, Ramirentti ja Etteplanin IAS, ja tosiaan kuten tuossa nyt nähdään, niin siellä Taunanissinen Oy, Process Genius Oy, Loune ja Prosemeksi Tahto on vielä niin kuin hyvin kamppailussa mukana, että tosiaan kumminkin 4 peliä tänään pelataan ja yleensä se kanaateria ja muutama tappo siihen tulee, niin aika hyvin tuossa sijoituksia pääsee sitten kirimään. Joo, ja pitäisikö tähän heittää se klassinen, että mitä vaan voi tapahtua. Eli 4 peliaikaa tällä hetkellä kärkitiimillä niin sanotusti on vaan se 33 pistettä, niin siihen ei ole hirveän pitkä matka kellään tiimistä. Jep, juurikin näin, että tahtogruppi tosiaan 15 pistettä on MPKK:ta perässä, ja tosiaan jos nyt ihan ruvetaan hulluttelemaan, kun SOK tänään on servulla, niin ottaa 4 peliä 4 kanaa, niin hekin pääsevät Division 2, mutta siinä saa kyllä aikamoisia ihmeitä tapahtua, mutta sen näkee sitten, mitä tuolla servulla tosiaan tapahtuu. Joo, siitä puheen ollen, niin mennään katsoa, että mitä täällä servulla sitten tapahtuu. Eli SOK on liittynyt meidän seuran nätisti, ja tästäpä sitä lennellä, eli Milippasen vasemmalta puolelta kohti Severny. Joo, poikkeuksellisesti tämmöinen pystylentoreitti, kun kaikki taisi olla maanantaina vaakasuoria lentoreittejä, mutta tosiaan siellä ensimmäiset tiimit lähteekin jo työstämään, eli Lounaan hyppää Miliin, Prosemeksi hyppää Primoon, ja SOK itse asiassa näyttäisi tuonne Kuorun seudulle sitten tulevan, ja ainakin mitä tuossa nyt katselen, niin Tahto ja Ramirentti itse asiassa painaa tuonne Katkan suunnille, eli siellä pidetään kiinni lupauksista, että rehtiä katkaa, ja siellä on itse asiassa Etteplani myöskin mukana. Joo, Etteplan oli tuolla vähän piilossa, ja tässä meillä muuta. Valturi ottaa Potsingin, Milipaseen hyppäsi vain yksi tiimi, eli Lounea. Nyt jos tulee Milirinkin, on sitten Louneella sille kissan päivät. Muuten aika pitkälti kaikki onkin jo hyppäänyt. Severni ei maistunut tällä kertaa kellekään. Joo, Severni ei maistunut kellekään, mikä on vähän yllättävää, ja toinen yllätys on tässä se, että tuonne Hervantaan ja koululle menee sitten pari tiimiä myöskin, eli siellä sitten kohta alkaa rehdillinen, eli siellä on OP-ta, Nitoria ja sitten kouluakselille menee Process Genius, ja kyllä, nyt saadaan Hervannasta sitten ensimmäinen rehti, ja tuleeko tästä sitten Ratikille ensimmäinen ajotappo? Ei, karhukopla painaa Mansionin sisään hyvissä, niin ei tapahdu niin sanotusti CPR-ja sitten, mutta just näin. Ja aika hyvin nämä tiimit haistaa tämän ringin, että pohjoiseenhan se veti. Et ei siitä vielä sen enempää, kun täällä alkaa jo action tapahtui. Eli OP ottanut noin 2 taloutusta haltuun. Sitten tässä on 8, miten ikinä lausutaankaan, Perkekelejä, Brigeshia. Thank God, vastas. Joo, siellä tosiaan Nitori ja OP siellä ottamassa rehtiä Hervannassa. Ja tosiaan ehkä itse tykkään tuosta OP-positiosta paremmin, koska noi on paremmat talot omasta mielestä, mutta tietenkin sitten se, että tuossa koululla Process Genius pystyy härkkiin vielä kumpaakin tiimiä, ja sitten taas toi Nitorin levitys, niin on ihan passe, eli tietenkin vähän yllättävää, että keskitalo ei ottanut kukaan, mutta
turhaa sitä tässä vaiheessa lähteä crossaamaan, koska todennäköisemmin OP sitten ottaa kaverin pois. Mutta tuskin lähteekin. Tuskin lähti lähdetään mainittamaan asiaan, niin siellä lähdetään sitten seikkailemaan. Mutta itse asiassa mennäänkin Dakkadin luokse sitten suorilta, eli tehdään semmoinen tilanne, että ihan hyvä tuommoinen niin kuin takavartio sinne, ja ei ainakaan sitten tule sitä tilannetta, että OP saa yhden ilmaisen pois, mutta tämä on vähän rauhoittu tämä tilanne, siellä tämän pitää oikeastaan kulmia tässä vaiheessa, vähän luutataan siinä sivussa, mutta ringistä voisin sen verran sanoa, että ringi poppasi ja keskipisteenä sitten pikku Jasna, ja siellä on tuommoinen MPKK oikeastaan lähinnä tuota rinkiä, ja sitten Taunonissinen Oy sitten lähtee jo rotelle, että varmaan otetaan sitten tiluksi jo haltuun. Näin, eli Holger ja kumppanithan teki fiksuun ratkaisu, otti heti Jasna haltuun, otettiin autot siinä alussa ja pöllittiin samalla muiden autot ja otettiin Jasna haltuun. Täältä saadaan ihan maagiset luut ja ollaan aika hyvin ringissä. Hyvin kyllä, kuten sanoin, Tauno Nissin lähtee hyvissä ajoin roteemaan, että palattu vasta näinkin vähän kuin 3 minuuttia risat, niin ollaan kohta menossa ringin keskelle. Siinä on, en tiedä sitten, että oliko siellä joku tarkan marikan kaveri lentokoneessa katteli, että ketkä sieltä hyppäsi ja missä vaiheessa, koska muistaakseni Tauno Nissinen hyppäsi aika lähelle samoihin aikoihin mitä MPKK, ja silloinhan siellä saattoi olla pari tiimiä vaan lentokoneessa, niin hyvin pystyy sitten veikkaamaan sen, että no painetaanpa sitten nopeasti ringin mireen, koska ei siellä todennäköisemmin ketään sitten ole. Niin, fiksua tekemistä. Just näin, ja tosiaan MPKK:lla on loistava paikka sinänsä, että tähän rinkin voi tuosta helposti Jasnankin vielä hypätä ja päättyä sinne. Joo, juurikin näin, ja oikeastaan taas tämä klassinen, että seuraava rinki määrittää sitä aika paljon, että toi Jasnan pikku vesi tosiaan lammikko aika hyvin toimii vedenjakana ja siinä, että jos on hirveän korkealla, niin todennäköisemmin Jasnan pelloille tulee, mutta jos se on jo ihan ringin reunalla, niin kyllähän se tuonne Severinin Salverin väliin tulee se rinki aika suurella todennäköisyydellä. Juuri näin. Ja katsotaan, mihin Elomatikki on tässä menossa. Heitä näköjään on tänään Servulla vain 2 pelaajaa tässä ensimmäisessä mapissa. En tiedä, onko se jo tippunut vai pelataanko vaan 2 pelaajalla nämä kaikki mapit. Mutta mennään tänne sitten MPKK:n luokse. Eli se olisi kohta varmaan 2-4, kunhan loput pelaajat tuolta tulisi jeesimään ratikki, joka on täällä nyt yksinään vielä luuttailee tyytyväisenä. Joo, siinä tosiaan ratikki varmaan kuuli, että siihen kavereita tuli kylään ja muut MPKK on edustajat on tuolla Norttijasnassa sitten, eli nyt tarvitsisi ehkä vähän jeesiä tai sitten ratikki lähteä nopeasti karkuun, mutta laittaa aseen selkään ja pistää nappulat viuhuun, niin kattellaan tässä vaiheessa, että varmaan ei mitään actionia tässä tule, mutta tämä on Nississille ihan hyvä tuommoinen, tai anteeksi Elomatille, että hyvä tuommoinen kiinnitys, että otti tuohon triipäkkiin itsensä kiinni, koska siitä pystyy sitten ainakin sauttipuolelle sitten ottaa ilmaisia, jos se sinne se rinki tulee. Juuri näin, ja ei varmasti ratiikilla kautta tietoa, että monta pelaajaa sinne tuli. Toki varmasti kuuli, että vain Booksteri tuli tänne, että maksimissaan 2, mutta sitten parempi se on varmaan lähteä tästä hieman haneen ja omien luokse. Pelataan safe. Joo, juurikin näin, että kumminkin siinä on niin sanotusti kärkijoukkue menossa tällä hetkellä, niin turhaa sitä yksin mennä syöttämään eteenkin, kun lopputiimi on tuolla Norttijasmassa, että ei ainakaan niin kuin pyörimisestä päätele intressejä hirveästi tulee auttamaan, mutta ei sitä tarvekaan auttaa. Mutta Hervannassa tämä piiripieni nyt pyörii sillä tavalla, että Nitori painaa tänne OP:n alkuperäisille taloille, ja OP oli ottanut sitten tämän keskitalon 4 miehellä sinne pyörimään, että täällä mitäköhän ihmettä tälle niin tapahtuu? Eikö kumpalakaan oikein info, että missä se kaveri menee, vai onko sitten vaan tieto, mutta jäyty sitten kämppimään? No ainakin 6-packi, 6-packi sen verran kattelee kyllä sinne kombolle, että varmasti pitäisi jonkinnäköinen haisu olla. Varmasti on tieto tässä vaiheessa, mutta onko sitten Nitorilla tietoa, että missä OP:n tiimi on, kun tätä näköjään vielä raidotaan ihan kunnolla tätä kämppää? Olet tosin oikein oppisti mennä, että ihan 4 vaan ryysi tämän päälle. Vähän näyttää siltä, että kohta on tämmönen välttämätön taistelu tuossa 4-4 rehti, kunhan nyt saataisiin ensimmäinen laukaus, niin varmasti lähtisi sitten tämä purkautumaan tämä tilanne. Joo, ja ehkä tässä voitaisiin käyttää semmoista pientä termiä kuin mainella laukaus, että voisi olla myöskin semmoinen, että OP tuolta vähän alkaisi häiriköimään sitten tässä vaiheessa, että kumminkin
heillä taitaa olla se paras tieto siitä, missä kaverit on. Operatori ainakin katselee sen rapposin siinä vaiheessa. Ja hyvä, melkein hyvä sotin sai aikaiseksi, että vähän kilahtaa päästä ohitte. Ja nyt pitäisi ainakin olla tieto sitten Nitorilla, että mistä häntä, tai mistä heitä ammuttiin. Mutta muut operatori päkkää hyvin ja tällaista saunaklonkkuja. Kos siinä toinen nyt oli, lähti pusku hommiin. Toinen on Mr. Sneaking Gun ja Operator seuraa sitten perässä. Joo, täällä lähdetään sitten tekemään samanlainen vyörytys, mutta kolmella. Siellä heitetään ensimmäiset möllyt jo ikkunoihin. Ihan hyvä mölly, mutta ei valitettavasti connectoa. Ehkä itse olisin heittänyt tuon möllyn vaikka rappusiin. Rajoitetaan sitä pelitilaa aika paljon, mutta siellä lähdetään nyt työstämään samalla lailla hyvin tulla tradella. Tämä on markkinan portaissa. Joo, se oli ihan näppärä ämy ja mitä mun silmät näkee AK-silulla. Mutta laitoa. Katsotaan, mitä perkeekkeleet tekee. Ottaa sitä hyvät soitit tosiaan operatoriin. Se tulee nyt... Oi, mikä valo nyt ollaan ihan tuikuisin. Se tuli tuski sitten tradella. Ei saatu connectia. Sneakikani menee kokeilemaan onneensa, että asiat tulee niistä. Saa hyvät soitit tuskiin. Nyt pitäis alkaa käsky käymään, että eteenpäin. Siinä tulee seuraava Nitorin pelaaja. Perkeekkele ottaa Sneakikani. Sneakikani saa tappari vaihossa. Sitten hyvät sarjat. Perkeikkelee tuolla saunaklonkuun ja itse asiassa nyt mitä tekee operatori, ottaa Brigeshin pois ja nyt se on niin 2v1 OP:lla. Katsotaan mitä tapahtuu. Otetaanko flussit siitä alta pois vai mitä sitten tehdään. Perkeikkele kattoo sieltä rappusten yläpäästä ja nyt on aikamoinen nyyläkulma. Hyväs. Joo, saatiin aika hyvät valot siihen kyllä nassuun. Ja nyt siinä vähän sitten open toi pelitys rauhoittuu, eli jäädään vaan kämppiin sitä yläikkunaa. Otetaan sieltä itse ressikin ylös, eli sneakinko, niin saadaan sitten vielä elävien kirjoihin. Ja perkeikkelellä olisi kyllä hiiliä, mutta sen verran varmaan adrenaliinia veressä ja ei tiedä, että koska lähtee pusku, niin ei uskalla hiilata. Näin, siinä on toki jos kolme savua vielä, jos haluaisi vähän smokata tuota portaikkoja, jos sitä itselleen lisää aikaa, mutta tämä vähän huonolta näyttää tämä tilanne, jos sitä kolme, ja kohta sieltä tulee koko OP päälle. Juu, nyt tarvitsisi kyllä tehdä se, että vassalla vaan päälle tosiaan otetaan se perkeikkele sieltä alta pois, mutta jostain syystä vieläkin vaan sixpackilta haltaamassa, hyvät sotit sixpackilta ja perkeikkele jää siinä vaiheessa ja OP sitten. Laittaa Nitorin ensimmäisenä tänään vaihtoa. Kyllä, 4 pistettä jo kasassa. Loistava alku. 1 pelaaja menetettiin, mutta hyvä trade. Ja uusi rinki on tässä tämän näköinen, että aika radikaalisti eteläänpäin. Oh, ja katsoa, missä noi, oikeastaan kaikki tiimit on, niin siellä Nordti-puolella on vähän kokeiltu sitä Severin ja Starperin väliä. Sitten Kameskista löytyy Taunonissista ja muutama tiimi sähkössäkin vielä sitten matkailee. Eli ainakin Louniolle tämä tilanne niin kuin suosii, koska he tulevat tuolta Milin puolelta ja käytännössä saavat päättää ihan minkä kompo haluaa tässä vaiheessa, että mitä keskeltä otetaan. Juuri näin, ja keskellähän on tilaa vielä. Tämä meidän maanpuolustuskorkeakoulu tuskin tästä lähtee hirveästi liikkumaan. Otetaan varmaan nämä pari taloa tästä haltuun ja ammutaan sitten pellolle se, mikä keretään. Mut nyt lähtee sitten Process Genius matkaan ja otetaankohan keskikompo, siinä kyllä Lounia tulossa ihan samaan aikaan. Joo, ja itse asiassa Process Genius kääntää tuohon bensikselle tässä vaiheessa, eli lähdetään siitä sitten rauhakseen työstämään. Sieltä Optofidelity tulee samaa siltaa, ja Lounia tosiaan ottaa sen keskikompon sitten tässä vaiheessa, mutta täällä nyt Optofidelity full nippinä. Onko Process Genius hereillä? Fiksusti kyllä kääntää tuonne vasemmalle, että pienennetään sitä ampumakulmaa, mitä pystyy, ja mitä sieltä sitten saadaan aikaiseksi. Käännetään pellolle, eli onko siellä sitten Lounean syliin menossa vai lähdetäänkö hakee jotain jasnari? Kyllä täällä vähän vaikeasti näyttää siltä, tai pahalta näyttää siltä, että MPK syliin tullaan. Tartetaan suoraan pirkkiin, siinä on Holgeria, siinä on Huttusi. Holgeri parane, siinä on myös Jonitsu ottaa spainiali. Siellä on enää sitten Jyrpä hengissä tai pystyssä ja yksi HP kieltämättä. Ja Jyrpä lähtee sitten tekemään myyntityötä, mutta siinä on se Iikko vieressä. Sepito. Sepito. Kyllä, Sisi ja Sepito ottaa sitten viimeisen kaverin pois. Ja MPKK, Clearo, Optofidelity ottaa myöskin
tai kasvattaa asemaa, eli 4 pistettä myöskin sieltä laariin sitten tässä vaiheessa. Joo, aika puhdas suoritus, toki Opto Fidelity ajoi tuohon vähän niin kuin ilmaisia tarjoamaan, mutta silti nätti ampumista ja hienot 4 pistettä kotiin. Joo, kyllä, ja samaan aikaan itse asiassa paloasemalla sitten sattuu ja tapahtuu, eli siellä on CGI tullut tuohon rannalle, siellä on King Coachian knokeissa, ja samaan aikaan CGI:ltä löytyy myöskin Karolainen, justiinsa saadaan ressattua, ja joku muu Finnmaksi taisi olla myöskin sitten knokeissa ainakin hetken aikaa, tai ainakin ottanut osumaan, mutta saa nähdä, mitä tästä puskusta sitten tulee. Pensis on vähän ehkä ikävä puskea tältä puolelta, mutta ei hätää, pistetään tuommoinen tarkan markan molotovi ovelle, niin King Coachieni toinen knokki, mutta ajatuksia ottaa nätisti ylös. Mitäs sieltä sitten tulee lisää molotovia? Toivottavasti katolle. Maatti ainakin meni. Nyt on vähän niin sanotusti syvyyspommeja, että ihan hyvä kohta, mutta siinä on vaan katto välissä. Ei tule lisää katolle. Onko tämä se tuhopoltto nyt sitten, mistä on kyse? Harmi, kun tässä ei rakennukset räjähä, mutta siellä joku painaa vesselillä nyt sitten. Kulmasta. Ronne ja aidan alta, kyllä. Joo. Tosi tämä ei ole vesselikaveri, mutta seuraavassa on kyllä tämmöinen kieltämättä aikamoinen nyylä, kun tässä vaiheessa työttömää kyllä houkutteli se, että siinä olisi autotrenkas, mitä pystyisi ilmaisena ampua, mutta ei ammuta. Ei ehkä tässä vaiheessa. ammutaan sitten kumminkin vihollista tässä. Mutta King Coachien ja tässä siis Brush Genius aika pienessä holdaavat vain tosiaan bensistä. CGI on puuaidan alta, niin paha tehdä, mutta Morsi ottaa Karolainen knokkeihin. Siinä on todella hyvä kulma. Morsi saa syynteen samaan syssyyn. Nyt ehdottomasti pitäisi lähteä puskemaan. Tiedät kaksi nokissa ja ei tämä tilanne tästä parane, jos jäätte sinne Benskille istuun ja sen mainittu. Slentu tekee työtä käskettyä ja siellä katsellaan, sieltä löytyy ensimmäinen hyvää Finmaxi nokkeihin ja nyt sitten tarvitsisi selvittää, että missä nämä loput kaverit on, vai siinä otetaan syntöflussi, Slentu taas sen Rossi. Nyt kun sinne menisi, niin siellä olisi Karolainen 1 HP kieltämättä taas ja niin sanotusti ilmanen, mutta mitä tekee Karolainen? Hiilaa ihan fiksusti siinä. Paikaa löytyy, mutta Slentu tulee flankille. Nyt kääntää selä ikävästi ja Slentu ottaa Karolainenkin pois sitten tässä vaiheessa. Ja Rossi Genius jatkaa myöskin nelillä. Tosiaan ensimmäisen alkufightin jälkeen. Joo, viihdyttävä peli ollut tähän saakka, että ollaan saatu fightteja tässä kivasti tasaisesti. Ja se elostajakin on pysynyt perässä tästä Opsire-vauksessa. Ja sitten nähdään Valtorin hienon roteen. Nyt otetaan tää keskikombo alttuun, ja edelleenkin pitäisi nyt tyhjänä. Ja tässä meillä on ilmeisesti uusi rinki saapunut jossain välissä, eli vetää tuohon Bensikselle. Ensin on ringin midi, että ehkä tässä vaiheessa niin kuin Louneella, MPKK:lla ja Process Geniuksella on ne parhaat paikat. Ja nyt se alkaa huomaan sitten, että kun tuolla esimerkiksi Westipuolella on Ramiret ja Prosemeksi samalla mäellä, että siellä varmasti kohta eskaloituu jotain. Ja etenkin OP tuossa taikamitikössä on, niin varmasti kaikki ampuu kaikkeen, mikä liikkuu. Ja siellä nähdäänkin, että joka suuntaan joku ampuu jotain. Että nyt on todella pieni tila ja todennäköisemminhan toi rinki siftaa tuosta etelään vielä tuohon Jasnan peltoon, niin ootan innolla sitä, että mitä esimerkiksi Tauno Nissinen saa aikaa sitten, että aikamoisella isolla kuuluisella bolseilla saa sieltä kyllä lähteä rotetta. Näin, vähän kiinnostaa tää tilanne, mitä täällä tapahtuu, eli tässä ollaan klassisella roskakombolla, sitten Prosemeksi tässä Harry Potterilla, siinä vielä pari autoa, ei mitään hätää, ja rinkilö kiinni, katsotaas. Tänne se varmasti hyppää kyllä vain. Jännästi tuo joki on tuossa keskellä. Joo, tämä on vähän tämmöinen epämääräinen rinki rehellisesti sanottuna. Eli nyt tietenkin sitten parhaimmilla pelimestoilla tietenkin Ross Genius, Lone, OP ja sitten Valtori löytyy. Mutta nyt tämä avaa sen, että esimerkiksi Prosemeksi pääsee tuosta Rosshokin kakkossillalta vielä kikkailemaan itse sisään. Ja itse asiassa Ramirentti tulee samaan syssyyn. Eli siellä lähdetään nyt Prosemesta kyttäillä, että mistä kaverit löytyy. Kuulivat sen Rousin hommusta, niin siellä nyt alkaa sitten pikkusota. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Vittari tai Vispeti Ramirentiltä. Anhouliasti saa pikkutäkin siihen minillä, mutta ei mitään sen kummallisempaa. Rousi on tosiaan mennyt tiimissä. Anhouliasti saa nyt hitnoumeni. Joo, no, Rousi on kieltämättä
vähän myyntihommes, kun tästä olisi niinku aika kiva ammuskella kylkeen Ramiren kieltämättä auttaa omiin. Joo, tässä varmaan tulee se klassinen, eikö sä tiedä mikä on auttaminen, mutta tosiaan ei siinä oikein voi mitään, että Ramirentti tuossa vähän koulukiusaa sitten prosemesta sieltä itse asiassa nyt tulee Futuraissi vielä kylkeen tässä vaiheessa Solidin etunenässä. Katsellaan sieltä autolla, että täältä kun on pauketta, päästäänkö ohitte. Ja siinä on karhaoljastuttaa Hartsan nyt sitten vaihtoa. Ruksuttaja ottaa S-otota kiinni. Aha, siellä mennään sitten läski ohitte sitten. Ei kumminkaan saada tappoa taikka knokkia aikaiseksi. Mutta karhaoljasti saa Hartsasta flussina. Joo, taisi olla pieni kommunikaatiovirhe, että Hartsa jäi tähän selvästi sotimaan, sitten mutta eli vähän ympärisen. Ei ollut oikein semmoista yhteistä päätöstä, ainakin näytti siltä. Joo, siinä on vähän mielenkiintoisia tilanteita tosiaan tuli vastaan, mutta kumminkin Futuraissakin selvisi sitten kolmella nyt sitten tässä vaiheessa. Ja samaan aikaan itse asiassa Prosemekselta Victoria, tosiaan Hitnomani, pääsee tuonne Prosin kanssa sillan alle sitten ninjailemaan, mutta kyllähän siellä Ramirentiltä läski sitten tulee myöskin kattelemaan. Mutta täällä tosiaan sitten taikametikössä on juhissu, eli siellä on OP:lta pari pelaajaa tosiaan. Kuollut Sneakinkani jäänyt sixpack knokeissa ja Peratori 30 HP:lla ja MPKK vaan pistää pikku vyörityksen päälle. Siellä fiksusti lähdetään katsoa sitä ylälinjaa. Peratori sitten kikkailee itsensä savusta oikeille. Saa hyvän kulman, mutta Jonitsi sitten ottaa, tai Jonitsu ottaa hänenkin pois. Ja täällä sitten, täällä on se mörkö sillä alla, että poippi vaan päälle ja huutelee pahoja asioita, mutta saman aikaan Hitmanin kuollut, eli kaikki Prosemekseltä ei kerennytkään silloin alle. Ja mitä tekee sitten tahto? Painaa tähän Etteplänin kylkeen, tässä on tämmönen kiva pikku kalliomähinä, siinä on Inso heti etunenässä. Samoin myös maitomies. Kamaa lentää suuntaan, jos toiseen hyvin konnektas, kyllä toi naatti. Siinä lähti kyllä. Ja mölly heti suoraan niskaan ja Inso jää siihen tässä vaiheessa. Eli siellä on enää sitten Cash Olin. Joo, niin hauska, että se oli Inso oma mölkky, joka sitten räjähti varmaan tuohon granuun. Joo, se on erittäin mukava ominaisuus tosiaan, että kun olet heittämässä mellyä tai justiinsa lähdössä, niin naatti sen räjäyttää. Mutta siellä on sitten Futuraissi myöskin sillä alle. Cash Olin menee toiselle puolelle siltaa sitten uiskentelemaan, mutta Saappari ainakin kattelee sinne suuntaan. Eli kyllä siellä joku haisu on, että sillä allakin löytyy kavereita. Ja onko tämä rinki ihan legitti? Vähän näyttää kyllä hassulta tämmöinen Yin-Yang-merkki näköjään, että tämä on tasapainoinen rinki. Joo, tässä ei ole niinku muuta kuin oikeastaan hävittävää joka tiimille. Ja siellä itse asiassa nyt alkaa sitten MPKK ja Launi ottaa yhteen. Deppesiknokeissa sitten Sepit ottaa flussi. Itse asiassa Anaa pöllii sen tässä vaiheessa Valtorilta. Ja nyt sitten Elomatikki tulee MPKK kylkeen. Karhu ottaa Jonitsun sitten kokonaan. Näetkö tämän nyt aseistuksen? VSS? Kyllä. Kyllä, olen iloinen tästä. Mutta nyt tämä MPKK tekee semmoisen flänkin, että tosiaan Ratikki tulee vasemmalta, Holkerit tulee oikealta ja itse asiassa Valtori tulee vielä selkää autolla. Eli nyt on vähän ikävä tunne, kun Karhupot vastaa Ratikki. Sepit on taas vaihdossa ja nyt tästä Valtori tulee tätä autolla. Ja Wasted for good jäi sähköön, taikka siihen kiveen pikku osumaan, mutta ei hätiä mitään, matka jatkuu. Ja nyt mennään sinne Prosemeksen kuuluisalle sillalle, missä sitten Ramirentti on myöskin holtailemassa. Taas mitä siellä sitten muuten tapahtuu. Best for good jäi sähköön loppujen lopuksi. Siitä ei kellekään pistänsä morsittaa Jantani ja perkeleilee. Painaa täällä sitten Ramirenti vierestä näpiste. Ei mitään hätää, kyllä täällä tilaa löytyy. Paitsi. Painaa sitten F:ää tässä vaiheessa, että pitikin tästä lähteä jonnekin. Ja mitä nyt sitten Vertti ja Jesmies saa, tai itse asiassa Ana saa aikas. Jätetään siihen ihan viereen. Ei nähnyt vasemmalla tosiaan kavereita. Nyt varmaan kuuli, että siinä on Lisbetti. Ottaa Lisbetti pois, läski saa Vertin nokkeihin. Ja nyt sitten selästä tuli Mirso Taunonis sinne Oulilta kiusaamaan. Ja Valtori sitten kymppinä pihalle. Ja
Rami Rentti selviää fullina siitä vielä. Ja täällä on sitten Peno vähän lirissä. Kenyttää itseasiassa lähtö. Ihan fiksu ratkaisu todennäköisemmin, että ei tarvitse tosiaan siitä enempää pisteitä antaa, mutta kuka sieltä sillalta löytyy? Viktori tulee, ottaa Unholy Stick nokkeihin. Lähevät 126 kuulevilla, niin ei nyt pitää ladata. Tarvitsen mennä kaikki manuksi. Ei sitä tiedä, kato kun siinä on autoja, niin kyllähän siinä pystyy pari autoakin räjäyttämään. Ja nyt on semmonen vähän pitkäksi, mutta siellä Bruce, Viktori painaa tosiaan viereen. Oho. Ratikki ottaa toiselta puolelta ja Unholy ja ottaa sitten Brousin kokonaan. Eli siinä sitten kävi niin sanotusti vähän köyhät, mutta hyvä yrkkä. Futuraisin kuningas ottaa saappari sillä alta. Tai itse asiassa toiselle puolelle. Kuningas tietenkin oli sillä alla, mutta... Kyllä tästä on tullut pelattu, mutta tämä näyttää jopa ihan niin kuin yllättävän siedettävältä paikalta. Paitsi jos MPPK tuolta rupeaa räiskin tähän, niin... Ei ole niin, sitten enää miellyttävä, mutta... Jep. Toi on kyllä kieltämättä vähän ikävä tunnelma, mutta cash oli jo ainakin vilpainen tässä, että ei paljon haittaa, mutta... Mut saa nähdä, mitä MPKK tosiaan tekee, että eivät ole ringissä, mutta ovat tarvitse kumminkin 10 härkeä tässä vaiheessa, ja saa nähdä, että painavatko sitten vaan toiselle puolelle, vai... Itse asiassa tässä ovat jo ringissä, eli varmaan ottavat tuohon sitten itseensä. Aha, tahto sitten lähti Rosicinista. Siellä on fasisti maitoksessa kokeessa. Päätyksi flussaa. Fasisti ja ryhtyperään saappari sitten tässä vaiheessa. Ja King Coachini ottaa tahdon pois. Jälkeen on jo 9 tappoa, että hyvin ollaan holdattu tätä bensistä. Kun peliajan käytännössä. Joo, siis fiksusti ottivat bensiksen haltuun ja siinä on käynyt vähän paikkoja, ketä aina silloin tällöin kylässä, mutta Rosicini olisi kyllä hyvin hoitanut jokaisen fightin, mitä tarvinnut ottaa, mutta tämä fight on vähän nyt mielenkiintoinen, että kummallakaan oikeastaan ei ole pelitilaa ollenkaan ja läski ottaakin Nirson sitten knokkeihin ja pronetellaan kaikki kivien alla tai takana. MPKK näkee kyllä tänne aika hyvin. Joo, Holgeria kiinnostaa kuningas sillä alta, ottaa hänen knokkeihin. Itse asiassa täytyy korjata, kuningas on noussut jo maapinnalla sillä alta, mutta ei hätä. Se pitottaa sitten vaan huon tästä. Tässä ollaan ja vähän pienissä. Siellä lähti sitten lainvalvoja. Onkohan tää semmonen positio, missä niinku kerrankin voi sanoa, että tässä kun ei oltais neljällä. Se on just näin. Tää on kyllä semmonen kuin kaksi kiveä ja ehkä auto, jos se olisi saanut jostain kylkeen tohon noin, niin olisi ihan kiva mesta, mutta vähän ikävä tunnelma. Tietenkin ihmettelen sitä, että kun Rami Rentti on tuolla kumminkin vähän kauemmana, miksei he kiusaa sitä MPK-kolta, mutta kuningas on siellä. Hyvä täki tosiaan Holgeri. Onko täällä? Täällähän 3 pulta. Kyllä. Ja ratikki ottaa sitten solidi. Eli sieltäkin löytyy pultti. Tai on ollut pitkäänkin. Siinä on kyllä vähän auki, mutta no, savussa pystyy tekemään mitä vaan. Ja ei, nyt lähtee sitten Tauno Nissinen täältä etenee. Von Huo, rohkeita ravia pellon poikki. Savuja tuskin on hirveästi enää ja nyt ollaan aukeilla vähän niin kuin joka suuntaan. Joo, tää on vähän tämmönen niin kuin lopun alku pusku, että kalsareissa lähdetään kikkailemaan, mutta Nirsa ainakin otti sieltä hyvin Ramirentin kaveri tosiaan. No, okei, ratikki ottaa nyt lainvalvoja. Holgeri flussaa hänet pois, eli tossa kun ei ole pelitilaa, niin johonkin suuntaan ikävä kyllä on auki. Katsotaan, mitä sieltä nyt sitten tulee. Ja mitä tekee sitten Rami Rent seuraavaksi? Tässähän toki... Tässä oltais ringissä. Pojaa ei oo juuri tään. Tomia pieniä ehkä kiviä. Joo, ehkä johonkin kiveen tekis barrikaadi niistä autoista, mitä on. Ja siellä itse asiassa tehdäänkin työtä käskettyä. Ja tosiaan... Tässä ei ole vielä alueella. Niin, ja MPKK nytten saa ilmaisen kulmat rehellisesti sanottuna heihin, eli pystyvät sitten härkkimään. Tietenkään MPKKkaan ei ole alueella, mutta Holgeri on listakin. Sanotaan sitten tulitaistelutoimi, että kuka määrää mitä. Holgeri äsken ottaa ratikin sitten toiseen suuntaan. Holgeri siellä pikku prionetukset varmaan koitti vähän rauhoitella tilannetta, että mitä tapahtuu. Holgeri ottaa unholiesti myöskin. Apuu sieltä sitten
auton alta, saa flussi vispetti. Nyt siellä on enää sitten läski ylhäällä. Hyvät shotit ja tosiaan siihen sitten jäi Rami Rentti. Ja samaan aikaan Ross Chines kävi Futuraisen kylässä ja ottivat sitten heijat pois. Ja nyt tässä on semmoinen mielenkiintoinen tilanne, että tosiaan Ross Chines ja tuo MPKK on samalla puolella. Aika avointa. Ja sitten täällä sitten Etteplani, Cash oli, niin pikku Brane vuorossa. Ja sitten olisi Taunonissa, niin sinne oli siinä yläpuolella. Ja katsotaan, mitä tästä nyt sitten tapahtuu. Nyt olisi muutama ilmanen A-puolella. Vähän tekisi mieli ampua varmaan tässä. Joo, sen tuottaa itse asiassa mitä MPK-puolta Sepiitton knokkeihin. Eli se on enää... Holgeri sitten ylhäällä, ja Holgeri on lähtenyt puskuhommiin, ja tätä lähtee sitten kamaa tulee sen verran, että lähtee paittamaan, saa hyvä saada lähetyksiä, mutta Process Genius tulee massalla päälle, ei oikein voinut tehdä yhtään mitään, ja MPKK sitten neljäntänä vaihtuu. Hauskasti alkaa näyttää Tano Nissisen kartalta tämä. Mietittiin, missä tilanteessa äsken oltiin, pronetettiin kiville, ja juostiin Alkiolta. Lähestulkoon ilman savujen, mutta ollaan ihan voittopositiossa. Jep, kyllä. Prosessiin yksillä on tietenkin 4 peluria, mutta eivät ole ringissä. Ja sitten tietenkin tuolla on toi ylläri, että Blemi Cash oli. Nyt Nires ottaa ajatuksen knokkeen. Slentu saa von huohi vaihdossa. Siinä on tieto, että Slentu on vieressä rupsutta ja ottaa hänet pois. Siitä saadaan flussikin. Otetaan resti vielä kaiken lisäksi. Taustalla Cash oli vain nauroi. Kyllä. Täällä kun oltaisiin pojat neljällä, Nirso saa flussin tosiaan ahetyksestä. En tiedä sitten, miksei King Coachia niin nostanut, mutta nyt tilanne kääntyy 2-3 ja Cash oli niin kaupan päälle. Varmaan ottelee siinä sen, että saa tiimilleen kakkossiaan tai jopa voiton, mutta nyt lähtee vähän passiivisesti tosiaan levittää. Joo, yllättävän passiivisesti. Kuitenkin tiedettiin, että tässähän pitää vihollisen ylittää jokin, niin olisi hyvä tulla tähän vähän blokkaamaan lähemmäs. Jep, ja toi ranta on kuitenkin semmoinen, että siinä pystyy aika hyvin pelaamaan tämmöistä pikkubrone tai crouchy-positioon, mutta ihan fiksusti kumminkin nyt taunu, niin sinne ottaa sitä tilaa itselleen haltuun, ja itse asiassa sieltä tähtirinkikin poppaa nytte, ja se on tosiaan Von Huohin ja oikeastaan King Coachenin välissä tässä main, ja King Coachini ottaa Von Huohin pois, tasoittaa tilanteen 2-2, kutsuttaja ottaa King Coachini, siellä on Morsi ja Gasoline sitten soloina, lähdetäänkö vielä ressaamaan, aikaa kyllä olis, Gasoline ottaa rupsuttaja, saa flussin siitä, otetaan peliliikettä, 1-1, tietenkin tulee noita nokkeja, mitä varmasti ressataan, Tauno Nissinen oli se toisen pelaaja itselleen, ja King Coachia, niin varmaan nostetaan myöskin ylös, tai saadaan ylös, että 2v2v1. Mitä tekee sitten Casualin? Täällä nyt alkoi Prositiinasta ampumaan. On infoitta, missä kameria Morsi saa hyvää täkin. Nirso ottaa sitten pois, ja nyt on sitten 2v2 ja tähtirinki. Katsotaan, mitä se tulee King Coachia, niin Pultin kanssa Morsi AK:lla. Siellä King Coachia, niin pienessä jäi siihen. Nyt pitäisi tietää, että siellä on yksi pelaaja jossain, ja Von Huohi kattelee ihan täysin King Coachin ja Nirso. Morsi ottaa hänet pois. Mitä tekee Nirso? Mitä tekee Morsi? Ja hyvä sarja ja Morsi ottaa pois. Okei. Joo, en olisi ihan heti välttämättä uskonut. Nirsolla taisi olla liivitrikki, niin se tietysti rankaisee, mutta Process Genius. Nätti peli ja tappoja on aika paljon. 15 sieltä kirjattiin kotiin, josta Slentula 7, Morsella 4, Aethyksellä ja King Coachenilla 2 kappaleet. Mutta hyvänä kakkosena tosiaan Tauno Nissinen Oy. Siinä oli tosiaan niin sanotusti draaman kaarta taas, että painettiin kalsarin päässä Face 4 rota ja Järvenrantaa ja jotenkin selvisivät. Mutta Mirsolla 4, Rupsuttajalla 3, Vuonohuohilla 3. Sitten Cash oli ne otti sieltä Etteplanille 3. ja Tapon kotio. Sitten tulee MPKK 4. Sielläkin 14 tappoista yhteensä. Holgeri 7, Ratikki 3, Sepiitto ja Jonitsu 2. Ja sitten tulee Futuraissi 5. Tällä kertaa ei tappoja valitettavasti. Juuri näin.
Process Genius, ihan nätti peli. Otettiin alussa huoltsikka, mistä oli vähän skeptinen, että se nyt ei mikään paras paikka pelata, mutta heillä oli näkemys ja tieto ringistä, ja rinki tuli periaatteessa koko ihan pelin ajan heille, ja sinne puski sitten aina kivasti välillä vihollisia koittamaan, ja siitä saatiin kivasti pisteitä kotiin. Joo, se oli vähän semmoinen paikka kyllä kieltämättä, että en olisi ihan uskonut, että siitä peli voitetaan siis niin kuin ringin puolesta, mutta tosiaan rinki suosi. Ja sitten tosiaan otettiin ne tapot, mitä tarvittiin, ja pelattiin fiksusti toi loppu. Et siinä tietenkin nyt vähän Taunonissiselle sen verran penaltia voi antaa, että siinä jäätiinkin coach Jennifer saamaan, kun tosiaan 2v1-tilanne, mutta nämä on näitä, ja ehkä sitten ensi pelissä tilanne on eri. Juuri näin, ja Taunonissinen muuten pelasi hyvin, että en olisi usko, että näin pitkälle päästään, kun oltiin niin pienessä siinä kivillä ja muutenkin vähän huonoissa paikoissa, mutta nätisti hoidettu. Kyllä. Nätisti. Joo, hoidin. Siis kaikki propsit kotiin, että sielläkin tehtiin niin sanotusti työvoitto sitten siinä mielessä, että maksimoitiin kaikki pisteet, että saatiin. Ja toinen niin kuin oikeastaan hatunnosto kutosi siellä Ramirentti 6 tappoa myöskin, eli he olivat vähän samoissa asetelmissa, mitä Taunonissinen Oy lopussa, että ei vaan rinki tullut kohille ja sitten tosiaan kumminkin saatiin hyvät sijoitukset, hyvät tapot kotiin. Kyllä, ja tietysti meidän Holgeria-kumppanit. Ihan järkyttävän määrä tappoja. Siellä oltiin hieman koulukiusaamassa muita tällä kertaa, mutta kävästäis nopeilla mainoskatkokilla ja palataan kohta puolesta katsomaan statsia. Tehdään näin.
No niin, tosiaan mainoksilta päästy takaisin tänne kuvia ja tunnelmia. Tässä tosiaan hienoa leiskaa, mitä tuli myöskin pöytään, ja tässä nähdään vielä viime pelin statistiikka. Eli tosiaan Prosemiksenhän otti sen voito, Sapala otti plakkarin 25 pongoa sieltä mukkaansa, Tauno Nissinen Oy 16 pistettä kakkossia, ja Pettäpläni 6 pistettä, MPKK 18 pongoa, ja tosiaan Futuraissi tosiaan ja 3 pongoa sitten sieltäkin. Näin, en ole ihan varma, sanoitko äsken, että Prosemex otti voiton, Prosecinus tosiaan oli voittaja. On hyvä, että tarkensit, jos sanoin väärin. Ei ole ensimmäinen kerta, kun täältä jotain väärää sanaa tulee, mutta tosiaan Prosecinus 25 pongoa sieltä, ja oikein hyvät pisteet. Hyvät pisteet. Miltä se näyttää sitten meidän kokonaispisteissä? Prosecinus tekee hurjaa nousua 4 pykälää, eli ovat tällä hetkellä niin sanotusti toisena nyt menossa jatkoon tästä. Joo, siellä tosiaan kärki ehkä nyt repee siltä osin, että MPKK Process Genius 4 pisteen sisään toisestaan. Tauno Nissinen nousee myöskin tosiaan hyvin siellä ottaa sen nelospaikan, eli 40 pongoa siellä, ja Rami Rentti, no, usein yhden pykälän, mutta on siellä nousupaikoissa sitten myöskin mukana 36 pistettä, ja että pläni 3 pistettä Rami Renteestä, Otto Fidelity 6 pistettä, mutta sitten alkaa Prosemeksellä louneella tahdolla olemaan vähän työsarkaa, että plus 10 pistettä, melkein plus 15 pistettä tarvitsisi ottaa 3 peliin, että pääsisi sitten Division 2 paikkaan kiinni. Joo, vähin käy tässä pikkuhiljaa mapit. 3 mappiahan meillä on vielä jäljellä. Toinen Erangeli ja sitten Iramariini. Toivotaan, että maitomieskin nyt sitten heräisi pelailemaan. Ja saatsakin jännä loppu tähän. Joo, siellä itse asiassa maitomiehen kanssa juttelin tänään päivällä ja kovasti sanoi, että harjoitellut Shotgun Templarin ja Marenkon tosiaan haulikkotaktiikoita. Ja maitoa kuulemma löytyy jääkaapista, eli onko siinä vaan sitten pikku diiseli vielä käynnistymässä, että maitoa koneeseen ja oikein haulikko, niin kohtaa sitten tahdolla 20 tappoa ja voitto tästä pelistä. Selvästi. Itse asiassa maitomiehellään oli tuossa haulikkokädessä viime kentässä. Ennen kuin kuoli, niin huomasin, että kun puskettiin siihen Siiniuksen bensa-asemalle, niin siellä mentiin haulikon kanssa eturintamassa. Siinä kävi vähän huonosti, että ehkä tässä mapissa sitten vähän parempaa jälkiä tullut. Eiköhän, että tosiaan mitä on tässä pari päivää kattelun Vovin ja maitomiehen pelaamista, niin haulikko mini siellä yleensä plakkarista löytyy, eli tietenkin vähän pidemmälle matkalle tarvii sillä minillä rämmyttää, mutta aika hyvän jälkeen haulikolla ainakin rankeneissa tullut. Okei, mielenkiinnolla on tässä tätä peliä, mielenkiintoinen kombo, en välttämättä itse haluaisi pelata haulikkoa Demarin kanssa, mutta ja siinä hallitsee hommansa. Se on, kato. Nimesi hänet maitotemplariksi jo tässä vaiheessa, fussifeissejä kunnioittajan, niin ovista ja maitomiehestä on mihin vaan sitten tässä vaiheessa. Mutta lentoreitistä hei sen verran, en tiedä, kerkesitkö vilauttelee sieltä, niin tosiaan hospitalista mennään tuonne Jasna poljamalla läpi Lipovkan pohjoispuolelle. Eli nyt saadaan sitä vähän pohjoisempi rinki aikaiseksi, mutta jollain tuurilla, eiköhän tämä Milistä löydä itsensä tai Tsarkista, mutta katsotaan, minkälainen Rikson on, kun sieltä tällä kertaa tulee. Tsarkihan se olisi mieleen, tosin näyttäisi vähän epätodennäköiseltä, että nähdäänkö sitä ihan identtinen rinki kuin äsken, saadaanko Yin-Yang-jokirinki taas, se jää kohta nähtäväksi, mutta nyt lähdetään sitten liitelemään, ja ketäs meillä nyt ensin on hyppäilemässä, siellä lähtee itse asiassa Elomatikilta Karhu Kopla. Myy kaikki muut. Okei, kyllä sieltä lopputiimi tuli messissä mukana. Sitten Rami Rentti lähtee tuonne Quarkuudelle, että pläni jää hospitaliin. Ja Otto Fidelity sitten menee tuonne Georgon puolelle, ottaa pohjoiseen näkösälle. Ja Posinkkiin sitten menee muutama tiimi. Todennäköisemmin sieltä joku peiloa, mutta muut. Tällä saadaan taas rehdin aineet aikaiseksi. Joo, siinä muun muassa osuuspankki menossa, joka viimeksi hyppäsi Hervantaan. Ei ilmeisesti 4 pistettä sieltä riittänyt, niin lähdetään Potsingista hakemaan vähän enemmän. Ja nyt siellä on sitten Valtori ja tosiaan SOK, mutta saa nähdä SOK ainakin näyttäisi peilaavan tästä hommasta. Mutta nyt sitten OP lähtee koulukin saamaan Valtoria tähän hommaan. Joo, täällä
Lounen ja tahtogruppi näyttäisi menevän tuonne Severnyyn. Siellä on selvästi talkattu, että viimeksi sinne ei hypännyt ketään, mutta nyt sitten Lounen saa Severnyyn ja sitten tahto ottaa tämän rangein. Joo, siinä ehkä pelättiin vähän sitä, että kuka siellä on vastassa, mutta tästäkin saa ihan hyvän luutin, että kaksi luuttaa shooting rangeen ja varmaan maitomies menee ottaa tuon risteyskompon tuolta vähän viestin puolelta, mutta jaha, Firmaxista ottaa Nirson autolla, eli täällä on sitten kamppailu e-sportista. Toisella pannu, toisella auto, ja tässä on lopputulos. Joo, Nirso niin hyvin pelasi viime peli, mutta tämä nyt sitten alkoi vähän huonommin. Finmaxin jyrää yli ja ottaa siitä ilmaiset pojot. Nyt kyllä vaarallisen näköisesti ajelee suoraan kohti Prosemexin kaksikko, joka tässä kompulla näyttäisi olevan. Joo, siinä tosiaan Victoria Pro sitten kylkeen ja nyt siellä saadaan hyvät täkit. En yksi hitti vasta tullut. Nyt kun tärähtäisi mutantti vaikka heduun, niin Finmaxi olisi siinä, mutta hän se jostain kumman, tai niin kuin aika ilveellä kyllä karkuun. Ja toinen rote tuolla menee, niin Tauno Nissinen painaa sitten Nykomsalle, mutta siellä onkin se Rossi sitten DPSn kanssa huoltamassa ja käsky kävikin jonnekin muualle. Tämä on vähän psykoosin alkuja, mutta nyt tämä alkaisi vähän rauhoittua, mutta ei se Rossi painaa vielä perään sitten laivalvoja, että äläkään tulko tänne. Ja siellä ollaan sitten Buxterin selässä tosiaan pelkäjän paikalla ilman mitään kamoja, niin ihan hyvä, että lähtevät sitten farmille luuttaamaan. Joo, ihan hyvä. Ei mikään paras alku tosiaan, että menetetään heti sinne yksi. Tehdään pikku temppu ja sitten lähdetään luutti todella myöhässä. Viime kentässä heillä oli ensimmäisenä rote päällänsä, joten vähän erilainen alku. MPKK on kivasti ottanut täältä taas Jasna haltu, eli siellä on sitten aseistauduttu melkoisen hyvin. Ja sitten meillä oli itse asiassa tämä yksi fightti täällä, mikä meinasi vähän unohtua. Joo, siellä tosiaan posikkiherrot selvitellään. Vähän taas passiivista menoa. Siellä Opella kyllä hyvät kulmat hallussa. Tosiaan katselin, että siinä on Sixpack, Sneaking Gun, Imperator ja Wasted for Kuda. Tosiaan hän siellä luultaa ja kohta mennään jonkun vuoksi. Imperator saa hyvät itit ja sieltä Sneaking Gun oli niin sanotusti vähän nyyläämässä siinä kulmassa. Ja saadaan sitten pisteet kotiin ja loppuvaltari täällä samassa sokerissa sitten sulassa sovussa katsellaan, että saataisiko sieltä vielä pisteitä. Voi olla, että lähtevät sitten vaan hakeen sijoitusta, mene ja tiedä. Tosiaan ei ole hirveän hyviä kamoja ainakaan Opella vielä tässä vaiheessa. Joo, siinä ehkä vähän nollataulussa juostiin vai luutattiin. Varmaan tieto oli kuitenkin, että siinä on vihollisia mahdollisesti lähellä, niin ehkä vähän turha kuolema siinä mielessä. Vaan nähdään sitten, mitä on edistyvä, että Valtori lähtee tästä divohkaan kohti rinkiä pikkuhiljaa. Joo, vähän veikkaan samaa, että tosiaan yksi on niin sanotusti myyty tässä vaiheessa ja kumminkin ei ole tietoa siitä, että, tai no on tietoa, että kuka siinä vastassa on, niin fiksu peli tosiaan, että vähän lähdetään ottaa takapakkia, mutta sitten herääkin mielenkiintoinen kysymys, että mistä löytää autot ja mistä löytää kakkosluutit, jos lähtevät vinnotkaan, mutta menee ja tiedä. Näin. Muutenhan meillä on todella rauhallista, niin käy katsoa nyt ihan kunnolla tämä SOK on tiimi, eli uusi tulokas taitaa olla kanaliikossa, ellei sitten Duossa ehkä pelasivat muista. Kuorissa ei ole vielä pelannut, eli meillä löytyy Keinonen Perkele, jälleen yksi Perkele yllättäen. Täällä liigassa kolmas sellainen, ja Kinni 83, ja sitten meiltä löytyy Ventrahim, Keinänen Perkele, varmaan ääkkösiä ei ole saanut kirjoittaa, niin vähän muuttuu nimeen ulkoasa, mutta uusia tuttavuuksia itselle. Rehellisesti sanottuna en ole kerännyt spekkaamaan, että minkälaisia pelimiehiä tai henkilöitä siellä nyt löytyy, mutta tosiaan ihan ensimmäinen pohjakosketus, katsotaan, täytyy ihan rehellisesti sanottuna vilasta, että millä sijoituksella sitten oli valattu peli ja ei jossa pisteitä. Siellä Petrahimi oli tehnyt 51 damakea ensimmäisen matsiin, että parannettavaa tietenkin löytyy, mutta olihan se rinki sellainen, että ei ihmekään, että jos siellä vähän nyt lörisi ensimmäisen matsin sitten. Rinään ja lämpä peli. Tässä otetaan sitten kanaa ja 20 härkää. Justiinsa näin. Täällä tämmönen etteplan vastaan Optofidelity rinnakkaisrote menossa. Näyttää siltä, että ei tässä konfliktia saada aikaiseksi. Jatketaan ihan tässä sun matka. Joo, siinä on ihan fiksu hajuraka tosiaan Optofidelityn ja Etteplanin toimesta. Ja pongasi itse asiassa Inson kädestä tutun kompon
Red Dot SKS siellä näytti olevan ja pultti sitten. Tai itse asiassa Lärää kakkoa. Nyt on vähän modattu tätä kombinaatioa, mutta SKS:stä näköjään tämä kaveri ei luovu. Mutta ainakin toimi maanantaina, niin miksei se toimisi tänään sitten? Kyllä, mielenkiintoinen kompo pakko myöntää, että SKS aina lähitaistelua aseena sitten kun pidemmän matkan pyssy. Hankala sanoa. En kyllä itse valitsisi koskaan tämmöstä komboa, mutta Insola toimii selvästi. Kyllä, juurikin näin. Pelataan niillä aseilla, mitkä toimii, ja tietenkinhän siis jonkun tarvii sitä metaa luoda, että tosiaan tämmöisiä kombinaatioita tulee nyt hatunnosto hänelle. Ja itse asiassa ringistä puheen ollen, no, Jasna rinkihän se sitten oli, että mistä todettiinkin, että Jasna aika hyvin keskipisteenä, että siellä nyt eteläpuolella alkaa olemaan OK miehityksellä, mutta kyllä siellä näyttäisi vielä tilaa jonkun verta löytyvän. Löytyy. Jasnasta tänään mahtuu periaatteessa kaikki tiimit, jos sinne mennä, mutta epäilen, että ei vielä ihan sinne lähdetä, että otetaan joku kombo haltuun ja otellaan rinki sitten kivasti. Mukava pirrotee. Joo, ilman muuta. Ja tosiaan aika hyvä ohjenuora nykypeleissä on se, että tosiaan ykkösen midi ei välttämättä se kaikesta järkevi ole, että lähtee sitten panostaa oikeastaan siihen kakkosrinkiin, mikä tulee, niin saa sitten hyvät positiot aikaiseksi, mutta tietenkin kun tiimejä on paljon ja ehkä vähän passiivisempaa peliä silloin tällöin, niin kyllähän se midi alkaa olla aika ruuhkainen. Ja tänä itse asiassa nähdään sitten OP-roteen posinkista ja Ana siellä mukaan kanssa katsomassa, että sieltä tulee, ei saa ihan shotteja connectiin, se sitten perkeekkele, ei. Se oli Lele, anteeksi. Perkelele. Perkelele. Se olisi niinku helpompi vaan sanoa, että Valtorin perkele, SOK perkele ja sitten tosiaan kenellä oli vika perkele. En kyllä muista. Ei to niin Nitorilla. Paljon. Nitorilla, kyllä. Niin oli. Onko muuten Servulla itse asiassa? On. On. Ei. Vielä kerran. Joo. Perkele. Nitorin perkele ei ole helpoin sanoa, kun se on perkeekkele. Mutta sitten toi perkeelele on jostain syystä ihan saakelin vaikea. Mutta no, se on kato, tämmöisiä sadahirviöitä tarvii keksiä näin alta pois. Mutta ei siinä. Ei hyvä päivä. Ei ole helppo meillekään. Eläkkeelle pelaajien nimien takia. Se olisi aika mieleen, mutta... Mut. Siellä tosiaan Prosemäksi ottanut Heavenin haltuun. Hitomani tulittelee siellä viimeiset kaverit messiin mukaan. Näköjään pikku jengaa siellä tekee. Ajelee ja sitten siellä Ramirentti ja Taunonissinkin ottaa siellä peliasetelmia. Ja nyt on vähän mielenkiintoista, kun Ramirentti tosiaan kuorryn puolelta lähti roteilleen, niin mistä sitten löytävät itseänsä siinä Taunonissin? On ihan huudeilla. Lähdetään sinne pikkusarjaa ampumaan. Siellä kivataan nuppi jo ensimmäinen shotti. Klassinen. Yksi kuula nuppi. Ja toistakin pelaa. Jep. Nyt päättiin SOK ohi jostain syystä. Joo. Tästä kanssa. Joo, Unhauliest ja Tomni ottaisi sitten headshotit. Ei ollut osunut päähän tämä. Unhauliest osui yksi pää. Klassinen. Joo, se on se klassinen, että eka päähän ja sitten kirjoitetaan, että mitä ihmettä tapahtuu, mutta siellä itse asiassa nyt SOK ja OP ohitte ja Kimmi jää saunaklonkulle. Tässä vaiheessa Sixpack saa flussi ja siellä sitten Keinänen perkele ja Vetrahimi painaa sitten eteenpäin kohti shelteriä näyttäisi oleva, mutta itse asiassa vaihtavat vähän kurssia ja menevät tuonne Hall of Famein viereiselle kombolle todennäköisemmin ja rinki poppaa ja nyt on Heavenissä ja Heavenissä on oikeastaan parhaimmat positiot tällä hetkellä, jos Hall of Famea tai alavoijilta huomioon. Juuri näin. Tää on hyvin tuttu rinki, tuntuu, että aika usein se tänne päättyy. Ja Heavenihän se on aika vahva positio pelaajalla. Hall of Fame ihan ok. Myös Mansion, aivan loistava paikka tässä vaiheessa. Mansion olisi vielä otettavissa, että Hall of Fame, että saa nähdä, että ja tiimit sinne ennättää ensin. Jep, ja kysymys kuuluu nyt se, että mitä nämä pohjoistiimit oikeastaan meinaa tehdä, että siellä Etteplani alkoi jo elomatikkia vähän ampumaan, mutta siellä Louneja painaa kahdella autolla elomatikki välissä. Sitten siellä tulee Otto Fidelity parillakin
kolmellakin eri autolla ja sitten sieltä tulee Nitori vielä samaa syssyä. Ja tosiaan siellä MPKK Jasnan poliisitalolla on holdailemassa ja sitten Futuraisella L kautta sitten tulee Norttikompo ja Mansioni menee sitten Tahta Groupille, että nyt on aika pienessä tilat ja siellä itse asiassa lomatekki menee nyt MPKK viinaa. Ja se piitto ottaa Fimparan pois. Saadaan, ei ole lipasta ladattu, saadaanko pöllitty 10 HPT ja Sepitolle tosiaan tappo siitä kotiin ja Elomatikki jatkaa matkaa. Holgeri tosiaan olisi kato katolla pitämässä kuria, Jonitsu täällä sellitiloissa ja sitten niin sanotusti kuvernöörin talolla Sepitto ja Ratikki sitten. Itse nyt tämä Elomatikki menee prosemeksen ohitte täällä vaiheessa. Karhukoplalaisblokki. Nyt menee renkaat. Nyt menee karhukopla. Ja nyt on vesilintu aika avonaisella, mutta vetää munat turpeeseen ja aika pikku savuoperaatio. Ja saa nähdä, että saadaanko sitä kaveri ylös. Niin, no puutti ottaa hänet pois, eli ei tarvi siitä murehtia. Mutta tässä on kyllä sitten semmoinen homma, että mistä vesilintu löytää kohta itsensä? Onko se loppusta vai alamosta esimerkiksi, mutta... Jaa, Lounen sitten ottaa haltuun Heavenistä tämän toisen puolen, kun Prosemex on sitä käynyt tähän ylemmäs. Eli tässä nyt saadaan sitten 4-4 rehti fightti. Joo, siellä tosiaan Lounen käyttää tilanteen hyvin, että olivat Jasna alamossa hetki sitten, ja nyt ne tulevat tänne. Ai, siellä tulee hyvät shotit Hitnomenilta. Saakku Mika Fuss, tai knokkeihin siinä, ja nyt sitten tulla taustalla OP ja Tauno Nissinen, ja sitten vähän kiusaa toisiaan, mutta seurataan on ilman muuta, että Hevenissä tapahtuu, toivottavasti vaan tapahtuu jotain. Mennään siellä lasin alakerrassa. No. OP taustalla, vähän tähän risti tulee, niin siinä oli vähän tekemätön paikka. Ja Mansion rinkki saadaan nyt. Joo, Mansion rinki tulee tässä vaiheessa ja vesilintu siellä painaa vieläkin, että kohti vallihauto ja täällä mennään niin sanotusti kuuluisaan kalsarirupeen kyllä, että jos tästä pääsee juoksuhaudoille, niin melkein pitää pisse kyllä tarjota kaverille, jos nähdään jossain vaiheessa, mutta tämä näyttää itse asiassa aika mahdolliselta tällä hetkellä. Kukaan ei tosiaan tiedä, että hän on täällä. Ja ainoa tiimi, joka tuolla etäpuolella vielä on, niin Rami Rentti, ja se on tuolla Prisonin kupella. Eli hyvin löytyy kyllä vielä tilaa. Jos sulla on hajonnut granaatti, mikä ei toimi, niin mitä sä teet sillä? Heitän sen pois. Heität sillä vesilintua. Mut eihän eläimiä saa rääkätä. Okei. Comeback. Hei, MPKK painaa Mansionille. Siellä mennään, Holger ja Jonitsu. Itse asiassa, no, heti kun pääsin sanomasta, niin painaa vaikka räkeille todennäköisemmin, tai tuonne Rami Rentin luokse, mutta... kyllä sinne räkeille. Tiimi, hetkinen. Putin myyty. Itse asiassa he ovat tulla Jasnan räkeille nyt tässä vaiheessa, vähän leikki rotena vielä. Ja nyt CGI meni sitten tuohon vesilinnun luokse. Nyt on niin sanotusti vesilinnulla vähän ikävä tunnelma. Se rossi sieltä näyttäisi puskeva. Että pläni samaan aikaan Process Geniusta tuossa autoroteilla. Mennään maitomiehen luo. Ei menty. Vesilintu. Come on. Se rossi. Saako plussi? Kuula. Ei, sinun kaveri. Oho. Paina pistolilla sitten. Siinä olisi kumminkin 300. No nyt heitettiin naatilla vesilintu. Joo. Se oli toimiva naatti. se ei ollut rikki kyllä millään tavalla. Tämä oli vähän ikävä tunnelma, mutta no, siinä tosiaan vähän tekemätön tilanne, että 1-3 ja tosiaan kumminkin M4-kussa olisi kuulija ollut, mutta koitti pistoolilla sitten flussata. Ihan hyvä ratkaisu siltä osin. Mutta samalla melkein muut tiimit on päässyt rinkiin, SOK. Vielä tuossa Hall of Famein kupeessa koittaa etsiä sitä tilusta. Samaan aikaan Process Genius painaa alamolle ja Etteplani nyt painaa tähän juoksuhaudalle. Jaa, ei painakaan. Ja Hitnomeni ottaa sitten
täältä Hevenin taistelusta kipaan sitten knokkeihin. Joo, pakko sanoa, että vähän toistuva teema on ollut näissä peleissä nyt, että siellä ei hirveästi skouttailla ja lähdetään sitten vaan ihan sitä naamaroteilla tutkimaan, että mikä on vapaana. Ja sit kun siellä onkin kaikki otettu, niin ajellaan sitten vaan ympäri sen tiimistä toiseen ja matkalla puolet omasta tiimistä vähintään. Että suosittelisin vähän enemmän skouttailemaan tosiaan ja vähän aiemmin liikkumaan ja aina pitäisi olla tiedossa se seuraava paikka sitten mennä etukäteen. Joo, kyllä. Juurikin näin, että vähän se prio, että mitä halutaan tehdä ja sitten jos niin sanotusti kakka onkin osunut tuulettimeen, niin mikä se kakkosvaihtoehto on, koska nyt tuossa Etteplani nyt melkein löysi se kakkospaikka tuosta noin juoksuhaudan vierestä, mutta näköjään menevät sitten tukelle, mutta ovat käytännössä pyörineet kohta 2 minuuttia tuossa juoksuhaudan ympärillä tekemättä yhtään mitään, kun yksi kaveri tosiaan täällä jontkassa on ollut hyvissä sijoituspaikoissa, ja saman aikaan nyt sitten lehto ottaa Vetrahimin tosiaan nokkeihin. Siellä on sitten Keinänen perskele siellä sitten savukkommissa, että ihan morsella konnettaa kuulat. Kyllä myöskin vähän ylittä siitä. Aha, nyt paitaan droneen. Tosiaan, ei vaan nyt konnektaa. Ei konnektaa. Lähellä kyllä on, mutta ei vaan lähe. Varmaan kiva tuossa olla ressaavana, kun koko ajan kilisee tuohon betonin viereen. Mut, joo. Siellä nyt on vähän mielenkiintoinen tilanne. Ramirentti, Futuraissi on ratahommalla. Futuraissi painaa sitä Nitori-ohitta. Nitorikaan ei ole nyt alueella, mutta koettavat ampua sitten ilmasi, joo. Mutta siellä samaan aikaan Lounen ja nyt peilaa Hevenistä. Ramirentti lähtee sitten Futuraissia vastaan. Siinä on Anaholiastille ihan hyvä kämppikulma. Ensimmäinen painaa ohitte. Rainssi menee ohitte. Ihan ok ohitti. Sitten menee sitten kolmas autto. Mutta siinä jääkin kuningas sitten ottaa rehtiä ja Hartsa sitten ottaakin Anaholiastin pois. Ja nyt kävikin silleen, että kämppikulmasta tulikin se uhri. Kyllä vain. Rohkeasti kyllä lähdettiin yksi hakemaan Raissin tiimi, kun täällä on kuitenkin 4. Ja kuuli kyllä useamman auto siinä, että rohkea pelaaja meillä tässä. Jaa. Kyseessä. Kyllä. Ja nyt tosiaan Etteplani on aika mielenkiintoisessa asemassa. Siellä tosiaan sepit ottaa tuken pois. Ja Etteplani nyt on vähän niinku kaauksen vallassa, että pyörivät siellä keskellä peltoa niin sanotusti puolukka jossain siellä kuuluisassa. Mutta katsotaan mitä sieltä sitten tulee. Louneja painaa sitten itärajalta myöskin ohi. Siellä tosiaan Futuraissin läpi Holkarin jää alueeseen. Holkari ottaa Kutinoppin pois. Jarkani saa Tommin pois. Lainvalvoja saa Lisbeti. Ja sitten Louneja jatkaa kumminkin nätisti matkaa kohta Risonia. Sillä ratikki sitten saa Perkeekkele ja Brigeshi ja Dakkari pois. Ja Nitori jää sitten alueelle. Ja Futuraissin löytää itse juoksuhaudolta sitten, kun täällä sitten Valtori. Pressihommissa. Tää nyt alkaa tää kaauksen alku nyt sitten tässä vaiheessa iskemään. Et joka puolella Karlaini sitten möllyttää synte. Täällä on juoksuhauta liekeessä. Siinä kyllä se Rossi painaa hienosti hypyllä ressaamaan. Täällä Futuraisilla vielä jotain heitettävää. Jos ei tämä... Ollaan itse asiassa määrässä Teamsissa jo heittänyt. Minne sattuu tuo nappula tosta, mutta niin, katsotaas. En tiedä, no nyt päivitty. Siitä on 2 möllyä vielä, mitä viskata ja heti lähettää viskumaan osuko. Miten tämä poltto? Almost. Melkein ihan hyvä kulma siinä. Hyvä kulma, mutta sieltä tulee kamaa sitten toiseen suuntaan. Sillä paloja möllyjä tulee. Estetään täysin Futuraissa pusku. Sepi ottaa sitten Jyrupan maitomies saa Spainiolin siellä Mansionin puolella, mutta tässä tehdään ihan mielenkiintoinen ratkaisu, ihan fiksukin, että otetaan vähän sitä happea siinä ja heitetään kamat Tomni ja Ramirentilta sähköön. Tuleeko sitten läski tähän messiin mukaan? Kyllähän se siihen tulee. Ja samaan aikaan sitä Taunu Nissinä apuu tuolta Prisonin määltä. Hartsa saa läskin pois. Elikkä hän ei siellä nyt kauaa sitten tosiaan ollut messis mukana tässä fightissa. Keinänen saa sitten
Depresi, nyt tarjotaan hei, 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 nyt otetaan kyllä SOK-kuvi. Joo, Keinänen. Keinänen siellä paittaa. Ei ihan riittänyt. Ja itse asiassa samaan aikaan sitten MPKK tahto ja eteenpäin tämä toisensa. Siellä pärittiin pikku autonotella ja tahto jäi siihen. Inso ottaa siellä sokkarille, Jonits ottaa Inso. Holgeri ottaa Cash oli niin ja tähän fightissa sitten MPKK jäi voittajaksi. Joo, siihen tultiin just sopivaa aikaa. Pari tiimi oli tuossa fightannut, niin sitten third party tässä siihen kylkeen ja otetaan monttu haltuun. Toi on todella hyvä monttu, mitä he nyt pelaavat. Pystyvät siitä kyllä aika hyvin kontrolloimaan sitten myöskin peliä, mutta tosiaan vähän mielenkiintoinen ringi siellä. Tauno Nissinen ja Jankani pelaa, tai siis Lounaja pelaa tuosta Prisonin määltä vielä jonkun aikaa. Prosemeksi on aikamoisessa ronetusmontuussa todennäköisemmin, mitä katsoin. Ja samoin sitten Process Genius. Ja siellä itse Sitno meni alkautin ampua Process Geniusin suuntaan. Ja myöskin MPKK, eli siellä on tosiaan Prosicinius todella pienessä. Täällä tulee ensimmäisen kamakkiin jo. Ihan fiksusti pari autoista suojana ja todella iso kivi, mutta hyviä naatteja sieltä. Victory saa, no auto saa King Coachia, niin hyvin sitä viritetään. Siinä on kyllä sen verran savua, että saa nähdä, että lähtikö kaverit ampuun. Kyllä se niin kuin kulma on, odotetaan varmaan, että savut hälvenee. Ja nappi pohjaa. Ja lisää savuja. Viimit savut sitten ilmaanto. Victorilla on hyvä flänkki tässä. Siinä vaan nappi pohjaan savuja läpi. Anna mennä. Siinä kun olisi jotain mölly tai naattilla, niin ai ehkä. Mutta hitno meni kyllä spreijailemaan sinne, mutta ei vaan jostain syystä nyt osu. Osu sitten. Kuulat ja King Coachini laittaa pannullakin sieltä. Kaikki utilit käytetään, mitä löytyy. Harmi kun asetta ei voi heittää tai jotain lipasta vielä kaveria takaraivoa, mutta Hitnomanin vuoro tulla tähän kulmalle. Siinä nähdään nyt savusta King Coachini. Hitnomani saa King Coachini pois lentu, ottaa sitä rate. Ja Hitnoman Victory itse asiassa saa lentu, eli hyvällä radella ja sitten Hitnomanikin saadaan vielä henkiin. Saman aikaan Holgeri ottaa sitä CGI:tä taustalla. Ja siellä nyt on sitten mielenkiintoinen tilanne, että Futuraissi tullut siihen tai tämä asemasota on vieläkin jatkunut jonkun aikaa. Sepiitto ottaa sitten Zerossin. Se on Futuraissi vähän pienessä tosiaan, kun ovat ainoana tiimillä tuosta alueen ulkopuolella ja pikkuhiljaa koittavat tosiaan työstää. Raissi tosiaan 10 HP:ta Solidilla ja Hartsala sitten vähän enemmän HP:ta, mutta jättävät auton siihen ja rengasta. Ja painaa Hartsa 1 HP. Samoin siellä puolella HP:lla on sitten CGI-edustaja. Karuki ottaa Depressin taustalla. Hartsa 13 HP:ta. Tiimailee kyllä siinä. Oho, sieltä on mennä MPKK, että tulla pikku mortari sitten. Juoksuhalta ei vaan connectannut. Saa nähdä, mitä tosiaan Futuraissa tässä tekee, eivät ole vieläkään alueella. Hyvää fightia sen tulee. Olisi kiva tietää, että ratikki myllyttää tosta. Ai että, Markkasella siellä MK12-sella sitten pistetään pikku shotit. Ei voi connectannut niin jostain syystä, mutta siellä menee Victory. Victory ottaa kyllä ikävästi osumaan kaikkialta, mitä löytyy. Harsa saa syyden taustalta. No. Okei, hiina, mitä tekee sitten MPKK sillä Holgeria. Roussia, yksi täki, toinen täki, kolmas täki, neljäs täki ja viides täki jo niitä sulta sitten. Niin. Periittiä. Saman aikaan CGI jäi. Joo, Futuraissit teki jonkun niin hurjan pusku. Valitettavasti missattiin, kun ihasteltiin tätä Holgerin ammuskelua, mutta CG tosiaan tippui, nyt meillä on enää 4 tiimiä jäljellä. Joo, MPKK tosiaan 4, Tauno Nissinen Oy 3, Prosemeksi 2 pelaajalla. Itse asiassa nyt muuttui tilanne 1 pelaajalla ja Futuraissi 3, ja nyt rupsuttaja sitten ottaa Victoriikin pois. Nyt siellä on 3 kovaa tiimiä ja Tauno Nissinen pitäisi päästä rinkiin ja tosiaan MPKK ja Solidi ottaa sitten jo ratikiltakin pään irti.
Joo, vähän näyttää siltä, että ratikki saadaan tosta vielä nostettu. Siinä on ihan pavut eessä. Katsotaan sitä rinkiä. Tässä on futuraisia MPKK hyvin alueella. Taunonissi sen pitää täältä liikkua. Täältähän päästä aivan ilmaiseksi tähän kivasti mäelle ja tästä päästä sitten myynnittämme joka suuntaan. Juu, kyllä. Käyttävät tilanteen hyvin hyödyksi, että siinä vaiheessa kun naapurit alkoi tappelee keskenään, niin juostaan sitten kattelee, että saisiko sieltä vielä ilmaisia. Ja tosiaan MPKK on ehkä se parempi tilanne siinä mielessä, että ovat siinä hillillä osittain ja sitten kaksi äijää tietenkin tuolla vähän alarinteessä. Ja kamaa näyttäisi vielä löytyvän ja siellä ensimmäinen naatti osuutti hartsaa. Nyt oli kyllä semmoinen kimmotus, että en olisi uskonut, mutta siinä saadaan kaksi futuraisin pelaajaa. Sieltä sitten Holgeri painaa apinan raivalla tosiaan sisään, ottaa futuraisin pois ja nyt tilanne tosiaan on 1v1 tiimien osalta. Eli MPKK 4, Taunonissina Oy 3 ja sotaa alakaupassa. Siellä nyt sitten huomataan Karudi. Karudi ei huomaa jostain syystä MPKKta. Sieltä lähtee Rupsuttaja Jonitsun toimesta ja siellä on enää laivalvoja sitten vastassa ja Jonitsulla on ainakin tieto, että niistä sitten kuulutilalla ja nyt on yksi HP ja nyt MPKK jatkaa oikeastaan siitä mihin jäi ja tällä kertaa vähän paransi, että 18 tappoja kanaateria kotiin. Joo, aika nättiä pelaamista, tosi nättiä, että huomaa, että kun Avarni on pois, kissa on poissa, niin hyppiks sitten Holgerit pöydillä tällä kertaa. Kyllä, kyllä. MPKK alkaa sitten painaa hommaa. Kyllähän hyvin maanantainakin jo painoivat todella hyvin, hyvin tuolla servulla, mutta nyt tuli 18 härkää Holgerille Sepitolle 6 tappoa pelaajaa, Jonitsu 5, Aratikki 1. Hyvänä kakkosena tosiaan siellä tuli toi Tannissina Oy, jatkaa oikeastaan myöskin siitä, mihin jäi. Nyt 8 tappoa, Karudi 4, Laivalvoja 3, Ruksuttaja 1. Sitten tulee Futuraisse, Artsa 4, Rainssi 1 tappoa ja Prosimex 4 tappoa, Puutti Victory 2, ja sitten tosiaan se EGI 5 ja 3 tappoa siellä Finmaxille, Serossille ja Karolainille yhteensä. Joo, ja sitten muille tiimeille ei näköjään sitten hirveästi tappoja jäänytkään, kun nämä kärkitiimit taisi vetää kaikki tapot. Kaikki tapot, joo, mitä löytyy. Joo, onhan se vähän ikävä, että kaksi tiimiä ottaa sen 26 tappoa servulta, ja on se mitä 60 vähän päälle pelaajaa, niin siinä ei tarvitse kauhean matematiikkoa olla. Että kyllä siinä alkaa tapot vähenee. Kyllä. Käyvästäisiin breikillä taisi, katsotaan sitten tilannetta uudestaan. Jes, tehdään näin.
No niin, mainoksilla tosiaan käyty läpi ja nyt saatiin erangelit sitten purkkiin. Ja tosiaan tässä vaiheessa käyn vielä äskeistä peliä läpi. Siellä MPKK keräsi itselleen 28 pongoa. Tauno Nissi näytti 14 pistettä, Futuraissi 10, Prosemeksi 9 ja CGI:llekin tuli 6 pistettä plakkari. Ja kuten tuossa vähän pelin jälkeen todettiinkin, niin parilla tiimillä 4 pistettä, mutta ikävästi ei kyllä tappoja monelle tiimille enää jäänyt sitten näiden kärkitiimien jälkeen. Juu, ei jäänyt hirveästi ja kyllä tässä niinku pikkuhiljaa alkaa nämä kärkitiimit erottumaan. Siellä ollaan kärkikahennus ikisessä pelissä. Olisikohan meillä täällä MPKK nyt sitten? Kyllä vain, mentiin jo Avarnin ohi jopa. Joo, siellä tosiaan painettu tänään pitkää päivää niin sanotusti, että taitaa olla 28 tappoa näihin kahteen peliin yhteensä, eli siellä on aika hyvin pongoja tullut, 79 pistettä tosiaan plakkarissa, ja nyt sitten toi niin sanotusti tasainen kolmos-nelossijoitukset on Tauno Nissinen, Process Genius, 3 pistettä, ja sitten toi vitospaikka taas, Etteplani pitää tällä hetkellä sitä paikkaansa 37 pistettä. Ramiretti pisteen päässä, Prosemeksi 6 pisteen päässä, Optafidelity tosiaan 7 pisteen päässä ja kyllä vielä Lounea tahto, OPCGI Futuraissakin pienellä ihmeellä tosiaan voi sitten Etteplaniakin härkkiä vielä sijoituksia. Joo, täsmälleen näin. Eli tässä nyt alkaa selvästi nähdä nämä muutamat tiimit, jotka on jotakuun varmasti oikeastaan jatkossa. Sitten tuo vitospaikka, se on vielä vähän kysymysmerkki tässä vaiheessa. Kyllä, juurikin näin, että se on tosiaan kortilla, että kuka sen vitospaikan sitten sieltä nappailee. Mutta tosiaan kohta alkaa Miramarit, ja sen verran tuossa tuli parista asiasta puhetta, eli tosiaan oli noista supersettareista vähän kysymyksiä, että saitte ja ei esimerkiksi löydy tuttuun tyyliin, niin tuossa meidän admini kävi vähän läpi, eli marraskuun lopulla tosiaan supersettareihin tuli vähän muutoksia ja saittien spawnireittiä tiputettiin jonkun verran, mikä sitten selittää sen, että välttämättä sitä 8x, 6x, 4x ei löydy tuttuun tyyliin, että tosiaan siellä pieniä muutoksia tuli ja voisi varmaan admineiden tai esimerkiksi Jorin toimesta laittaa kanaliikan ainakin asetuksiin ne uudet settarit, koska katsoin, että siellä vielä vanhaa tietoa oli. Ja toinen asia, mistä oli puhetta, eli oli pikkupalautettu sitä koulukiusaajatermin käytöstä tietyissä asioissa, niin tosiaan selostamusta pahoittelut sen osalta, eli ollaan käytetty sitä väärässä kontekstissa niin sanotusti, eli pahoittelut sille, jota toi asia tosiaan kirpas, että eihän se ole kivaa kellekään, että tuommoisia sanoja käytetään ja omasta puolesta pahoittelut. Joo, juuri näin. Eli itsekin pahoittelen tämän sanan käyttöä, eli tässä kun tämä selostus ja observaus on aika hektistä, niin ei tule juuri koskaan ajateltu, että mitä kaikki sitä suustaan päästään, niin tämä oli kieltämättä ehkä vähän mauton termi sitten tässä tilanteessa, niin pahoittelut siitä. Joo, se on justiinsa näin, että rapata tosiaan ainakin meikäläinen on semmoinen henkilö, että sanoo ennen kuin ajattelee, niin helposti tulee termejä, mitkä ei välttämättä oikeassa kontekstissa tule tai ole ylipäätään asiallisia, mutta pyritään tietenkin karsimaan tämmöiset sanat pois. Ja jos tulee jotain muuta, esimerkiksi kielenkäyttöön tai muuhun vastaavaan, niin ilman muuta palautetta sitten meidän suuntaan tai sitten vaikka herralle, niin tulee kyllä palaute perille. Juuri näin, kiitos palautteesta. Ja tässä on vielä pikku hetki aikaa, kun päästään Miramariin, niin tsekataan tässä välissä päivän tuhoajat. Ja siellähän on itse asiassa MPK on 3 pelaajaa pitää kärkisijoja. Oho, top 3. Olekari painanut tehot 13.9, 2140 damakee. Siellä sitten hyvänä kakkosena Sepiitto. 8.5 tehot myöskin. Ja Jonitsu 7.4. Hyvänä nelosena sitten tulee taas Prosemeksen peluureita, Slentu 7.3 tehot ja Morsi 6.7 tehot. Eli siellä on tämmöinen niin kuin all-around-pelaaja sitten vitos siellä myöskin. Mutta nämä taisi olla aika hyvin tuolla kärkikasteessa mukana ja varmasti siellä Division 2 sama homma sitten jatkuu. Epäilemättä. Nyt olisi meillä sitten lentokone ilmassa. Pakko vielä sanoa, että Process Genius on yllättänyt positiivisesti näissä karsinnoissa. Että ihan tasalaatuista peli ollut ja näillä näkymin ollaan jatkonkin menossa. Loistavaa duuni. Kehitystä on tapahtunut. Kyllä, siis selkeätä kehitystä, niin kuin mitä itsekin olen huomannut. Että viime kaudella ehkä tietyissä tilanteissa oli vähän semmoista niin kuin kaauksen poikasta tai muuta vastaavaa, mutta nyt ainakin niin kuin näissä peleissä niin on ollut semmoinen jämpti peli, että mitä tehdään,
miten toimitaan tiiminen näin päin pois. Ja sitten tietenkin justiinsa tuossa äsken tuli sitä, niin kuin, että mitä jos se kakka nyt osuu sinne tuplettimään, niin pysyttiin rauhallisena, koitettiin maksimoida se pelitila, pisteet mitä saadaan ja sitten otetaan hyvät pisteet sitten handuun. Mutta siellä tosiaan lentokone on melkein tiputtanut koko lasti, eli kaikki tiimit kohtaan koneista pois, ja lentoreitti on Asaharista sitten Valle de Mariin menossa, ja ainakin nyt ensimmäisenä pistää silmään, että siellä Minasissa on taas kahta tiimiä CGI:tä, sitten MPKK:ta ja Impalaan näyttäisi kolme tiimiä painavan sitten samaan syssyyn, eli Tahto, Ramirentti ja Futurice, eli täällä saadaan sitten todella hyvät alkumahdit taas aikaiseksi. Joo, vähän mielenkiintoinen tämä Impala, että sinne oikeasti kolme tiimiä on menossa. Kukaan ei näytä vielä bailoutin merkkejä, että sinne mennään nähtävästi oikeasti ottaa rehtiä. Tässä nyt Ramirentin porukka on selvästi parhailla varjoilla. Futurice Hars itse asiassa ottaa auton ja lähdetään sitten karkuun. Ja minnekäs meidän kolmas tiimi sitten, Tahto Group tekee samaa, eli autot ja Haneen. Autot ja Haneen todennäköisemmin, että siinä saadaan bändi kasaa niin sanotusti ja katsellaan, että mistä löytyisi se luutti. Ja nyt sitten Unholiesti lähti sitten tuonne Solidin perään tällä pappa-aulikolla sitten. Tuo on vähän ikävä tunnelma varmasti Solidilla, että puhuttiin sitä kaaospaineessa pelaamisesta, niin nyt ainakin yksi HP Solidilla ja Unholiestilla on ikävästi näitä kuulia nyt sen verran. Ja kyllähän sieltä se ensimmäinen tappo otetaan kotiin, jos sitten Ramirentille. Siellä tosiaan Hartsa jäi luuttaamaan noita metallihökkeleitä siinä Impalan pohjoispuolella ja sitten Raissin vähän autolla vielä pyörittää, että mitä tällä tekisi elämällään, mutta nyt on virallisesti ristitty, että Ramirentti on Impala kuningas, ainakin tämän peliä. Kyllä. Ja oli varmaan piinavaa juosta karkuun, kun shotgunin laulaa ja kuusi kutia se sitten vaati shotgunilla, että aina vähän lähtee hoopata, pikkuselle. Vielä yksi. Joo. Ja sitten kyllä, toi on vähän sitä niinku ikävää tunnelmaa just siinä, että kun toivoo yleensä, että se haulikko ottaa se 1-2 shottia, että tosiaan kaveri knokkaantuu, mutta samalla sitten se vastaanottava puoli, että koko ajan sille 10 HP, 20 HP, että koska tulee se tappava laukaus, niin sai vähän sitten odottaa niin sitten itseä. Aika piina. Siinä oli koko ajan pieni toivo, että kyllä tästä vielä selvitään. Sitten. Kyllä. Näin pääs käymään. Ja nyt sitten tosiaan Futurice kolmella, että Hartse ja Rainsi tosiaan sen pohjoispuolelle, ja itse asiassa kuningas on painanut tuonne Minasi sauttipuolelle tuonne roskakompoon sitten. Eli siinä on vähän leveämmällä splitillä kaverit. Meni itseltä ihan täysin ohi. Tämä buuvi varmaan oli vähän heikompaa varjoa tai jotain muuta, menee ja tiedä. Joo, sitten. No. Liidetty. Spawni-auto on vielä täysin millilleen paikallaan. Otetaan auto siitä. Lähdetäänkö sitä hakkeen kaverita? Todennäköisesti haetaan tältä seuraavaksi. Voi olla. Tietenkin Rainsilla on se oma auto tossa, että oliko mennyt katolleen tai jotain muuta. Bensa loppuu noista autoista niin nopeasti nykypäivänä, niin mene ja tiedä. Mutta tosiaan ringistä voisi sen verran huikata, että tämmönen oikeastaan kanaliika tuttu rinki painetaan tonne ihan vestirajaana, ja siellä nyt sitten Prosemeksi vuuttaa Nuevossa, ja Valtori sitten tuolla Valledemarin pohjoispuolella, ja Posostakin Prosecinius löytyy, eli pelkoja tilaa olisi, mutta oikeastaan itse pysyisi ehkä Nuevossa, jos vaan pystyisi olemaan. Joo, kyllä se varmaan Nuevo olisi tässä välissä se paras petti. Menisi vaikka tähän vuorelle vähän ammuskelemaan, niin tässä saa ainakin ampua. Ottava 400 kuulaa miniin mukaan, niin riittää varmasti kudit. Jep, juurikin näin, että siinä on niin kuin hyvä semmoinen turretti paikka, että sitten vaan toivoa, että kukaan kaveri ei tule tuohon Sauttivuorelle sitten kiusaa tai ammuskelemaan selkään, koska se on kuitenkin korkeammalla, mitä noi putkihökkelit sitten. Mutta täällä nyt sitten Victoria Puutti vähän omalla ajotyylillään menee tuossa ottaa ihan hyvän kompon myöskin haltuun. Ja samaan aikaan sitten Valtori tulee hakeen tiluksi ja tosiaan Prosemeksestä sauttiin sitä tietä. Siellä skouttailla, että mistä löytyy kukaakin, siinä on Face for Goodia. Sitten Ana. Jatketaan matkaa ja varmaan ottavat nyt sitten tässä vaiheessa se niin sanotusti ringin midi.
Siellä olisi luuttilaatikkokin. Lähteekö Valtori sinne asti? Joo, selvästi nähty laatikkoa painetaan sinne. Ei, ei se, että otetaan täältä jotain iluksia haltuun. Jotain yllättävän pohjoiseen. Täällä selvästi on rinkitietäjiä tiimissä, kun mennään tänne asti. Joo, ja tämäkin on itse asiassa hyvä kombo siinä, jos rinki tosiaan tänne jää. No siinä annetaan pikku muikkarista Westworld-kuudilta. Anan selkää. Vähän pikku ajovirheitä siellä näköjään. Toinen Valtorin puhua tarpas johonkin kiveen tai tolppaan, mitä katselin karttaa. Siellä jostain syystä semmoista niinku pikku damagempoa oikeastaan on vielä otettu. Että niin, jostain syystä niin, auto on melkein puolilla. No, se on taas tää klassinen, että siellä on pätsi tullut tosiaan tosiaan tullut uusi kivi tai puu, niin eihän sitä tiedä, että missä se on. Niin aina tulee pikku ajovirhe, mutta OP lähtee hakemaan tiluksia tuolta Nuevo mäeltä sitten. Ihan fiksu veto heiltäkin. Ja samaan aikaan sitten Optofidelity taustalla tulee tonne justiinsa Prosenneksen sauttipuolen mäellä kikkailemaan. Rehellisesti sanottuna en varmaan koskaan pelannut tätä kompsaa. Onko tää hyvä? Näyttää vähän siinä mielessä huonolta, että tähän pääsee niinku joka puolta puskemaan tätä tosi lähelle. Aika laaja paikka, että hankala holdata. Joo, siis tämän kombo-ongelma on just se toi laajuus, että välttämättä itse komboa korkeintaan yhdellä pitää. Et sitten niinku tämän kombon hyötypuoli tulee just se kuvissa näkyvä tämä kallio, että sä pystyt siitä kontrolloimaan käytännössä koko sauttipuolta. Justiinsa, jos olet hyvä ampuja, niin näet justiinsa Prosenekseen, näet pellon toiselle puolelle, näet Nuevonkin, jos siltä tuntuu. Ja sitten tosiaan, jos on osaava pyöräkaveri, niin painaa sitten tuohon Norttimäelle sitten kikkailemaan, niin sieltä näkee sitten vähän enemmän. Se on kyllä vähän semmoinen, että sinne saa aikamoisella työstöllä painaa, mutta muistaakseni siellä patulissakin joskus on näkynyt ellei väärin muista. Tänne ihan huipulle vai? Joo, muistaakseni sitten pääsee jostain kohtaa. Voin olla siis väärässä. Tarvii siis justiinsa kiertää tätä kautta. Että siinä on ainakin yksi puolessa välissä toi pikkumonttu, mutta näköjään puhun palturia. Ei sinne varmaan enää sitten pääsekään. Mutta siihen pääsee. Puoleen välimmäki. Right, näyttäisi kivalta paikalta. Mitäs meillä, no Ramirentti lähtee, Impala Herrat lähtee pikkuhiljaa liikenteeseen. Futurais on siirtynyt luuttamaan tuota kompsoa vielä. TG lähtee. Tässä meidän MPKK ollaan täällä menossa. Vähän sähäkämpi rote kuin CGI löykkö samaan paikkaan. Juu, sieltä varmaan itse asiassa pöllittiin kaikki CGI-autot ainakin äkkiseltään, niin sen takia kesti. Ja nyt ajellaan sitten Etteplänin ohi, että siellä taas sokkarit laulaa insolla ja tosiaan käsolinella. Ja nyt tähän sitten kooli, että painetaan tuosta pikkasen oikealle. No kyllähän siellä rettotti. Rettattisokkari löytyy ja tällä kertaa sitten pultti. Hyvin kyllä saadaan härkittyä sinne, mutta nyt ei vaan konnektaa sitten kuulla. Ohitte mene, mutta MPKK painaa tuohon viereiselle mäille sitten. Varmaan ottaa itse asiassa sitä betonia haltuun sitten näin toiselta puolelta jossain vaiheessa. Joo, veikkaan kanssa. Tämähän on aivan loistava paikka myöskin. Tässähän taisimme eilen pelata ja kana-ateriaa täältä lopulta. Piti vaan hieman rotea tuonne kaupunkiin, mutta voittu silti. No, se ei siittänyt se enempää. Että kyllä se työvoitto oli, mutta katsotaan, että onko se sitten MPKK:n työvoitto, että samalle kompolle menevät. Mutta nyt tästä tahto painaa tästä oikeastaan vähän samasta roteesta, ja itse asiassa kohti sitten menee noita Nuevo-halleja toistoseksi. Katsotaan, että jäädäänkö sinne vai meneekö sitten Prosemeksen sykky. Nyt ainakin maitomiehellä sen verran suuntimaa, että kysymys. Kysy vaan. Haulikko Mini, minun silmään korvan näyttää niin tahalliselta fiidaukselta. Ainakin jos omasta tiimistä vaikka joku anonyymi urakoitsija pelaisi tämmöisellä kompalla, antaisi niin paljon runtia, että lentäisi tiimistä pihalle varmaan pelkkä. No mutta maitomies on tiimin kapteeni. No ei, mutta siis kyllähän siinä niinku mitä itse asiassa Fussifasehan on tunnettu haulikkopelaaja myöskin, ja Matenko, niin onhan siinä siis haulikot aika kovia lähimatkalle. Et siinä tulee se pieni ongelma. No, tässäkin on pieni ongelma, että jostain syystä on jääty sähköön, painettu varmaan F-pää turhaan aikaisin. Mutta siinä on se 50 metriä, 100 metriä, missä tulee sitten ne ongelmat. Että
jos ei pääsekään kompon kylkeen tai jotain muuta. Mut. Kyllähän Insokin pelaa SKS Red Dotilla, että tässä on niinku hyvä vastaväite sitten taas tähän tuota hommaa. jokainen pelaa niillä aseilla, millä on luontevia. Mut, katsotaan siellä. Sitten Lonen painaa tuolta Norttirotena, vetää liina kiinni. Jaa, semmonen pikku hyppy. Hyppy siitä sitten. Rauhoitetaan vähän tilanne ja uuteen nousun. Sitten siellä on loppulounaan Kepa ja Kepesi tosiaan tuolla Kompreeriassa. Finmaxi ja Hartsa nyt räjähtää sitten autoihin. Vähän liian monta auto-onnettomuutta minun makuun, että mitä tässäkin tapahtuu? Ja mitä tapahtuu täällä? No. Täällä on selvästi prätkä, ei ole prätkä-onnettomuutta. Onpa siinä käynyt silleen, että osuttu. Esimerkiksi nyt vaikka CGI-kaveri on ampunut Hartsaa ja Hartsa on sitten ampunut CGI-kaveria ja sitten vaan törmännyt. Koska siitä tulee toi sama animaatio, että se niin kuin ennästä räjähtäisi. Se muuten voisi selittää ton asian, mutta kieltämättä vähän tommonen mitä ihmettä akseli nyt siinä on tullut sitten ja nyt siellä on sitten Elomatikki. Futuraissi eellä, Raissi lyö liina kiinni. Pieni ukkeri siitä. Joo, pitikin tästä lähteä ja katsotaan, mitä sitten nyt tulee. Ja nyt alkaa sitten Elomatikki ammuskelemaan. Pääseekö hän nyt rehellisesti sanottuna Elomatikki tosta rotesta? Heittokläni itse asiassa justiinsa samaan aikaan lähteekin tosta kompolta, mutta puu näköjään tuli taas pätsissä eteen. Tämä on kyllä paha, kun noin muuttaa noita puita ja kiviä. Itsekin törmää aina joka paikkaan. Ja itse asiassa rinki, kun katsotaan, niin se on siellä nuovossa nätisti. Ja Heittokläni painaa sinne siiloille, mistä me puhuttiin vähän aikaa sitten, että sieltä saisi ilmaisia, mutta tässä nyt katsotaan sitten Radetinta, kun hän ampuu sitten renkoita MPK-polta, ja tässä nähdään sitten tukena jo suorituksia sitten prätkällä. Tullaan hilliltä alas. Elikkähän meinaa mennä. Siellähän olisi itse asiassa tämmönen pieni roskakompo kivasti. Joo, ja itse asiassa nyt tämä Etäplani painaa sinne Nuevo on takaisin sisään ja siinä on tosiaan Hitno meni sitten vieressä. Inso ihan 1 HP. Luke sitten ottanut kanssa osumaa, mutta en mikään fataali. Inso sai hiilattua sinne samaan syssyyn, mutta mielenkiintoinen ratkaisu. Lisbeth jää tosiaan FM-painallukseen ilmeisesti. Mones tässä pelissä, se oli aika mones. Joo, ja itse asiassa nyt siellä Elomatikki ja Loune auttaa yhtä. Siellä Finbar ja Vesiliitti tosiaan kahdella pelurilla tässä vaiheessa. Se tulee hyvä sarja. Murkula perää, riittääkö? Pääsee eri huoneeseen, pystyy siinä hiilailleen rauhassa. Ja siellä on sitten Finbar tosiaan alakerrassa Utsin kanssa pitämässä tiluksia sitten. On depressi ikkunan takana. Hiiliäkään. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että mitä Louneja tekee. Ja tosiaan Louneja on kolmella pelaajalla tässä vaiheessa. Väärin nähnyt. Itse näin väärin. Vailan kulma. Neljä. Nyt Finbar ottaa Deflexin nokkeihin. Ja Pisla. No, Pislalla tässä vaiheessa. Nyt tarvitsisi sitä apua. Pena ottaa Vesilinnun. Vesilinnu. Samaan aikaan nyt on 1v3 sitten tässä vaiheessa. Yksi on ladattu. Hyvä sarja. Finbaran takia. Nyt ladataan väärässä kohtaa ja Jaanikani ottaa Finbaran pois. Ja tosiaan Elomatikki ensimmäisenä sitten vaihtopenki puolelle tässä pelissä. Jes, Prosemeksi ottanut tiimin yhteen nippuun. Uevoon, joku myös vaatii rinki. Kyllähän se vähän siltä näyttäisi. Ja MPKK ringin midis. Täällä Holkeri mielenkiintoisesti ajo tänne kompolle tällä bugilla, josta nyt sitten lähti rengas, eli hän ei täältä sitten mihinkään lähe. Eli tämmönen mielenkiintoinen 3+1 bitti suoraan Elisa Zetan takukirjasta, eikö vaan? No, meillä vähän splitit menee erilainen, mutta laittaa vaan nurkkaan piiloon ja muut sitten ruvetaan homman kotiin, mutta tässä nähdään sitten Valtoria jo osaamista tällä hetkellä Prosia Analle. Siinä Westerford kutkattelee autoa. Siinä olisi koko Prosemiksi vaan kulmassa. Prosi ottaa Westerfordin pois. Tää oli vähän unluki. Vähän niinku äijä, että hei, siellä olisi renkaita. No, tossa oli pari tappoa, mutta renkaat tarvii ottaa pois. Ehkä siellä on Jorinkin takukirjaa sitten katteltu, että renkaat ennen pisteitä. Mut
nyt siellä on enää sitä Perkelele ja Vertti. Ja nyt lähtee OK Mylly. Vähän jäi nyt ikkunankarmi, että no siinä on hyvin piha pienkeissä sitten. Mutta katsotaan, mitä Markkaselle tapahtuu, että onko se sitten täsmä siihen. Vai ei se aivan ollut se? No se oli vähän nyt pitkänä. Hyvä yrkkä. Mitä sitten Kepa tekee? Toivottavasti itse ei heitä nyt yläkarmiin. No, aitaa. Jahas, aha, taustalla tapahtui hirveitä. Juu, Ramirentti oli siellä iisti puolella, otti sitten Nitorin pois. Se samaan aikaan tosiaan vähän accidentteja oli. Ja nyt sitten Vertti ottaa Kepan pois, eli knokkeille. Kepa kävi sitten varmaan ikkunassa kurikkaamassa. Mitä sitten tekee Valtori? Hän on Perkelelle tosiaan soluttautunut heidän asuntoon. Teko on mennäköinen puu. Kyllä. Komeeta tekemistä. Komeeta on. Sille Perkelelle ottaa hyvän kulma, että Smoke. Vähän mielenkiintoinen siinä mielessä, koska nyt ei saa holdattua. Perkelelle Jarkinen knokkeihin. Jarkinen oli tuossa aivan tiikuttiin. Jep. Mutta tämä savu vähän mietityttää, että minkä takia tämä heitettiin tähän, mutta Kepa tulee pihalta, ottaa Perkelelleen pois. Hyvin pussattu alta, ja siellä on sitten enää Vertti vastaan Louneelta, Kepa ja Pena. Sitten vaihdetaan vähän asuntoa, mistä lähdetään kykkimään tietoon, että jossain se siinä on hollilla. Taustalla Slentuottoa Nirson. Ja tulee Hartsa saa Jonitsun sitten taustalla myöskin. Jees, mennä sinne kattelemaan, missä meillä on actioni. Täällähän meillä olisi. Siinä saa myllyttää kombolta ihan rauhassa. Taas on valittu hyvin mestoksia. Siinä saadaan ja itse asiassa Aksno. Ja tosiaan Nirso myöskin messis mukana sitten. Eli tosiaan vähän rotessa niin sanotusti käristiin. Ja siellä itse asiassa nyt taustalla kävi niin, että MPK:n kylään kuultiin. Ja siellä sitten Futuraissi otti heidän pois. Ja no Futuraissikin taitaa olla niin huonossa hapessa, että menivät sitten loppuun pyölle samassa tilanteessa, mutta siellä uskut sitten räjähtää. King Coacherin pussaa sitten Nirsoja. Voin kertoa, että hän tuli Holgerille pusku, Holgeri huus. Ettekö te tiedä mitä auttaminen, lopputiimi tuli auttaa ja kärähdettiin, kun siellä taustalta sitten toinen tiimi ampui selkään. Jopa ehkä kaksi tiimiä kiinni. Näin siinä tapahtui. Se on pakko olla näin, itse en seurannut niin tarkkaan, että mitä siinä tapahtui, mutta tosiaan todennäköisemmin juurikin näin, koska tuossa kompolla ollaan, mutta se on sitten jollekin tiimille pikku yllätys, kun siihen menee, että täällähän on aika paljon luuttia sitten maissa. Mutta samaan aikaan kirkolla tapahtuu se Rossi, SOK. Lopputiimi on tuolla pohjoisessa. Tää on kyllä hyvä spotti. Täh? Miten tänne pääsee? Tästä pitää hypätä näin ja hypätä tähän kiinni ja se vaan auttaa tuosta ylös käsitä. Joo, okei. Okay. Aina oppii jotain uutta. Eipä ei SOK:lla ole hirveästi tietoa, että tänne pääs. Joo, ei. Tulee mieleen itse asiassa viime kaudelta tää Serossin hervantakatto mähinä loppufaitti, missä hän oli siellä niin katolakkoilla. Ja nyt siinä on SOK:lta. Siellä on 1 HP, rehellisesti sanottuna Petrovi. Mennään kurkkaamaan. Että savu siitä. Nyt olisi pitänyt Keinänen Perkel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 e
Jaa, se rossi menee takaisin. Mut se rossi on kyllä niinku löytänyt nää parhaimmat ninjapaikat kyllä ikinä. Tosiaan, tota en kyllä tiennyt, mutta aina oppii tosiaan jotain uutta, mutta rupsuttaja Karudi sitten ottaa Victori pois Prosemekseltä. Siellä tosiaan Muevoa vielä vyörytetään, ja täällä sitten Kepa koittaa hiilata, saa justiinsa fakia sisään. Siinä olisi tosiaan itse sniikkinkoni prikkiin kulmalla, näkeekin hänet varmasti. Ai pois. Ikävä tunnelma, niin just se lähtee liikkuun samaan aikaan, kun tota on ampumassa. Vähän piirtää ja sitten pultti käteen. Nyt osu. Nyt otettiin pois sitten tosiaan sniikkinko, niin samaan aikaan Taunonissinen Oy otti Prosemeksen.
Sitten OP jäi nyt tosiaan tuona Process Geniukselle, ja sitten Etteplani otti tahdon myöskin pois, ja mitä huomasin Killfeedistä, niin Inso otti maitomiehen Vovin pistoolilla. Eli siellä ilmeisesti vähän kaverit sitten laittoi pikku peansoon pyöriin. Tämmöstä juttua. Mutta... No, kun kerran kirka keimain tässä meikäläisen ja tuli sitten viereen heti pannulla päähän, niin se on vähän sama homma oli tässä. Ikävä tunnelma. Se on ikävä tunnelma, mutta se on ihan kiva, että tämmöistä pikku suolaa tulee myöskin kaverit kesken, joka pelaa kanamikseen ja muuta vastaavaa, mutta tosiaan siitä sen enempää rinki on tullut, ja kappas, siellä Process Genius on taas Bloodrillerassa ringin midissä, ja nyt just sitten tuonne... Oli sanomassa, kun äsken kehottiin Process Geniusta, äsken oli Hessu täällä kombolla ihan mörin niin sanotusti persissä, ja nyt ollaankin sitten ringin midissä yhtäkkiä neljällä täydellisessä positiossa. Hyvää pelaamista. Ehkä ne... Kyllä, heillä ehkä toi toimii, että täällä kun ollaan neljällä, niin siellä oikeasti ollaan neljällä. Ja sitten tosiaan siellä Lone on viimeinen pelaaja jäi Taurodissiselle. Siellä tosiaan CGillä on vähän kanssa ikävä tunnelma. Siellä on yksi kaveri Knokeissa, Caroline, ja Synte koittaa häntä sitten vielä ressailla siitä. Ja nyt sitten pitäisi myöskin Cash Olinin keksiä samasta itse suunnasta, että millä pääsee rinkiin, mutta... Muut varmaan oottelee hetken aikaa siinä ja katsoo, mitä muut tiimit tekee ympärillä. Niin, vai mennäkö itse asiassa otetaan auto? Tää katsotaan. Oho. Autoseikkailu. Tulee aivan legendaarinen rote. Nyt on vähän mielenkiintoinen tunnelma, mutta tää on ihan fine vielä. Mennään tänne brikkien taakse jemmaan ja... Prostinus itse asiassa heti käänsi sinne suuntaan, ja kamaa alkaa tulee sen verran, että kohta ollaan pienessä. Lähti aidat, siinä on sitten möllykin jo. Seuraava mölly tulee. Onko se? Melkein. 2 senttiä olisi mennyt pidemmälle, niin se olisi ollut täsmä molotovi, mutta Casualin ottaa King Coachia, niin... Siellä on 6 löydetty ja täppäilee. Ja... Taas vähän pelottavaa, kun pannua oli kädessä, että mistä sieltä alkaa PM, tulee pannu tosta brikkien läpi. Hyvä naatti. Sieltä Cash oli, niin saa fussattua King Coachia, niin oli sen verran ilmeisesti ottanut hikkiä ja muualta, niin sai se alta pois. Mä ainakaan Rami Rentti kiusaa tähän härkkiin oikeastaan tosiaan tätä Bloodrilleraa, ja Cash oli, niin on kirjaimellisesti 1 HP. Ei ole sitäkään, kun läski hoitaa. Hänet sitten loppuu, ja 7 sijoituksella. He. Ja. No, Serossi on tippunut alas, tai sitten ei ole päässyt toistamiseen tuonne ylös. Vähän hankalampi tilanne hänellä. Joo, siellä on vähän ikävä tunnelma tosiaan, kun Optofidelity tuli pirttiin sitten kylkeen. Ja 4 vastaan 1. Jos apuja näyttäisi löytyvä, Serossi on myös aika tunnettu utilityn käyttäjä. Eli siellä on 5 savua vielä tuupellissa, ja nyt löytyy. Spidelin toimesta ei riittänyt sitten nämä utilityt, mutta sieltä sitten pääsee Optofidelity hyvin jatkaa, ja siellä olisi sitten samalla rinteellä vielä SOK Keinänen Perkele. Joo, sitten. Just ihmettelin, miten täällä on vielä 6 tiimiä, mutta täällä on Keinänen Perkele vielä. Tämä on kyllä mukavaa, kun saa striimissä ihan huoletta sanoa Perkele, kun pelaajan nimi Keinänen Perkele. Täällä yksinään painaa vielä tärkeitä duunia. Sijoituspisteitä on jo tulossa. Olisi kyllä hieno, kun olisi joku sensuuri suoraan, että kun sanoo jotain, niin tulee vaan piip. Ja sitten kun tulee näiden 3 kaverin fight, niin piip, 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 tappa piip. Yes. Tuo äskenen pulttisotti meni kyllä ihan kirjaimisesti läpi vihollista. Se oli aivan kohdillaan se shot. Joo. Ei vaan connectaa, ja nyt sitten Keinänen keksii uusia paikkoja, mistä löytää itsensä, koska siellä nyt sitten Optofidelity tietenkin sinne suuntaan lähtee kattelemaan, ja varmasti toivoisi, että Rami Rentti sitten osallistuisi tähän mättöön myös mukaan, että löytäisi sen verran hyvän kolo, että ei sitten häntä ammuttaisi, mutta tuppuhi tulee nousee mäelle siitä. Seuraavalla rikkellä näkeekin jo sitten, ja ihan hyvä sarja, ei vaan nyt ihan riittänyt. Se Keinänen painaa sitten yhden kullan päähän vastapalloon, ja... Lähti vähän muualle, mutta joo, Keinänen heittää vähän. No, sieltä vähän tuolla... Semmonen lamppu sieltä. 23 kuvaa. Ja
läski tulee sitten selkään tässä vaiheessa. Ja nyt siinä varmaan kohta alkaa optometelintö vastaan Ramirez-mähinä. Ja se on iloista katteltavaa, että siinä on kovia tiimejä. Spaniali oli ainakin viime karsinnoissa tai viime päivänä todella kovassa vireessä. Optometelintö myöskin Ramirenti, no tietenkin sielläkin kovia ampuja. Läski, Trisnippi, Anholiasti. Katsotaan mitä sieltä tulee. Täytyy saamassa se, että optometelintö parempi. Alue, siellä läski painaa kumminkin tuppuhilta kypärä irti, 2 HP:tä jäi tällä hetkellä HP:tä ja nyt sitten vaihdetaan tuolla. Process Genius koittaa holdata sitten toisaalle ja ottaa itse asiassa synnyden morsi. Hyrpä saa sitten Tomni nokkeihin. Anholista sitten vähän lähemmäs, koittaa siinä ampua. Ei kannattaa kuulla, Spainieli ampuu toisen suuntaan. Todella kovaa, läski tulee vaihdossa, Perylli laulaa. Radetin saa läskin pois. Jyrpättää sitä Anholiestin pois. Siellä on enää Lisbetti tosiaan yksinään pystyssä saareissa tuo Tomni. Mitä tekee sitten tosiaan Optofidelity? Lisbetti ja Tomni ei ole alueella. Eli todennäköisemmin siinä odotetaan sitten vaan, että ja tullaan siihen avoimelle ja ammutaan pois. Ja Lisbetti koittaa M16, mutta ei riitä. Jyrpäyttää hänet pois. Ja nyt siellä on sitten Tomni vastaan Optofidelity tällä kertaa. Joo, tilanne erittäin kehno, kun Optofidelityllä oikeastaan tässä nyt ringin paras mesta tässä mäellä, mutta sieltä voi Taivuuno Nissinen tulla vielä selkään, sitten meillä on Process Genius edelleen tässä, ei ole hirveästi liikuttu, ja CGI:n tuho kaksi, kun Caroline jäksikin on päässyt tänne kivasti jo rinkiin, niin tällas mitä he saavat tässä aikaiseksi. Joo, katsotaan ilman muuta, ja no, itse asiassa Tommi ottaa sitten Anaholi sitten naavilla, safe. Savulla safe, heitetään naatti sitten, niin on vähän safeimpi, mutta joo, Anholiesti ei kyllä millään ilmellä saanut edes ressattua sitten, mutta tosiaan minkä itse nyt pongasin, niin Carolinella auki tällä hetkellä, eli siellä koko ajan upgradeataan asevarastoa, että viime päivänä oli ihan melkkua kädessä ja nyt sitten aukilla painetaan ja katsotaan sitten mitä tuo tullessaan, siellä hyvä sarja syntältä ajatuksia. Saadaan knokkeihin sieltä. Tosin nyt toi Optofidelity alkaa varmasti koulukin. Tai kiusaamaan tässä samaan syssyyn sitten tännekin suuntaan. Slent ottaa synten pois. Caroline. 10 HP:ta, 9 HP:ta. Saako tikka kutsutta ja saa synten. Morsi ottaa Caroline ja CGI ja sitten jäi siihen. Ja täällä sitten Tomni koittaa nyt pelata itselleen tappoon, mutta Spinelli ja tuppuhi tulee hyvällä todella. Ja niin, nyt tulee Tauno Nissinen kylkeen. Joo, nyt on kauan odotettu. Mähinä, Karudi, rutsuttaja, vastaa sitten Optofidelity. Kolmisen pelaaja ja Radetin kokeessa, mutta kyllä sieltä sen verran kamaa tulee suuntaan jos toiseen. Että katsotaan mitä tulee Karudilta. Ensimmäistä haasteen tulee tuppuhi. Siinä hyvin ammutaan päähän, siellä on Spaini, eli saman kiven takana. Tässä vieressä ilmestyy. Tää todennäköisesti näkyy. Sieltä otetaan. Poin. No, otetaan koko Optofidelity. Kovalla treidillä. Siinä tekijämiehet painaa sitten hommaa. Ja nyt olisi sitten taas kaksikko tiimejä. 1v1. Process Genius 3. Tauno Nissinen Oy 2. Ja taas nämä top 3 ja top 5 pyörivät tiimit ottaa sitten näitä kärkisiä. Ja katsotaan, ottaako sitten Process Genius toisen voiton putkeen kotiin. Aina samat voittaa. No se on elämän kiertokaari, että voittaa, jotkut häviää, ja siellä näkyykin Karoli sitten morsin ruudussa. Sven tuottaa hänet sitten pois, ja nyt on sitten ikävä tunnelma, kun rutsuttaja on tulla vähän kauempana, eli todennäköisemmin tilanne on todella sos, 1v3, vai lähteekö vielä sitten ressaamaan Karulia? Miettii, ei, lähden, ei. Joo, nyt otetaan sitten myytyihin. Lähdetään sittenkin tuosta. En. Varmaan koittaa varmaan tässä kivellä katsoa itse asiassa se, että jos joku tulee flussaamaan, niin saisiko siitä aika hyvällä tradella sitten pois. Mutta nyt tämä ajatuksia on tehnyt fiksusti ja jäänyt tämän selkään kattelee. Rupsuttajalla nyt ei ihan silmät nähnyt häntä. Mennään sitten morsia vastaan. Sinun morsi tulee kulman takaa ja morsi ottaa rupsuttajan pois. Ja Process Genius ottaa toisen voiton tälle päivään ja tällä kertaa tuli 8 tappoa sitten servulla. Joo, kannatti kehu heitä tuossa joku aika sitten, että on kieltämättä kehitystä tapahtunut tällä tiimillä ja se näkyy. Jälleen kerran voittoja, no tällä kertaa tappoja ei tullut niinkään, mutta rotaatiot oli aivan timanttisia. Oltiin siellä ihan
Bersissä ja sitten oltiinkin yhtäkkiä ringin midissä, heti kun vähän Casterin huomio herpaantui, niin sillä väliin oltiin luikahdettu jo midiin ja siellä oltiin otettiin voitto. Kyllä, juurikin näin, että silmä välttää, niin ollaan ringin midissä. Ja tosiaan Slane tulee 5 tappoa, Morsille 3 tappoa siinä. Hyvänä kakkosena tosiaan tulee Tauno Nissinen Oy myöskin. Ja siellä vähän sama virsi, että Karudi 5, Rupsuttaja 3. Sitten tulee Optofidelity, jatkaa myöskin hyvää pelitystä. Siellä Rönnettimellä 3 tappoa, Spine, eli 2, Jyrpe 2, Tuppuhi. Tappo, Ramirentti 4, siellä 7 tappoa, Anholi ja Läski 3. Peluri ja Tomni ottanut 1 ja vitosena sitten CGI ja Serossilla ainoat tapot 2 sen kappaletta. Kyllä vain, onko meillä muita nostia täällä? Lounea, 4 tappoa kuitenkin saatiin siellä nätisti. Ja Prosemex, 3 tappoa. Joo, yksi tämä Futuraisi, tämä 13 kyllä tiimi. Hartsa nätisti 4 tappoa. Tällä kertaa meidän Volkeri ja kumppanit pusikalla 14, 2 pinnaa kuitenkin saattiin, niin jännä näin, että onko Process Genius menossa heistä ohi tätä menoa. Se on kyllä vedonlyöntiä kerrakseen, että peli olisi aikaa vielä, ja jos tässä tällä vireellä painetaan, niin kyllähän siinä niin teoriassa mahdollisuudet on tulla ohitte, mutta turha lähteä spekuloimaan, katsotaan, antaa poikien pelata ja katsotaan sitten, mikä loppu tulee. Kyllä vain, kevästään mainoksilla, palaamme pian. Tehdään näin.
No niin, nyt on sitten taas mainoksilta päässyt takaisinpäin ja sinne oli tosiaan vanhaa mainostakin päässyt, niin katsotaan jos viimeisen pelin jälkeen, jos sitten oikeatkin mainokset ruudussa, mutta tosiaan Process Genius kairasi tästä pelistä 18 pongoa taskuun, Tauno Nissinen 14 pistettä, Optofidentti 13, Dramirentti 11 ja CGI tosiaan vitos sieltä vielä 5 pistettä, eli siinä tosiaan taas aika pitkälle näille tiimeille kaikki pistet servulla siunaantu. Kyllä vaan, tätä ollaan totuttu näkemään tässä kahden päivän aikana. Ja juuri huomasin, että olin tehnyt katastrofaalisen virheen, ei ole katsottu kanaratingeja minkään mapin jälkeen. Korjataan tilanne nyt ja katsotaan kolmosmapin reitingistä. Eli Lentu on siellä nyt sitten paras peluri ollut servulla 1,67 ratingia. Joo, ja 5 tappoa siihen samalla on kertynyt ja sitten tosiaan 5 knokkia. Eniten tappoja mennyt kumminkin tai jaettu ykkössiä tapoissa Karudille ja Slentulle 5 tappoa tosiaan. Läski ottanut eniten tai antanut eniten damakia 777. Mukava tasaluku, ei enempää, ei vähempää. Mutta Kepa, 946 damakia ottanut itteensä. Mitä tässä on tapahtunut? Kepa, muista, että olisiko F-ää painanut ainakin jossain välissä sähkössä? Rotenut sähkössä varmaan aika paljon. Joo, nämä on kyllä semmoisia lukuja, että aikamoinen ihmemies saa olla, että melkein 1000 väkeä nassu ja pysynyt vielä hengissä vielä sen jälkeen, mutta tämä on tällaista, sanotaan näin, mutta hyvänä kakkosena Tommi 620 damakea myöskin, mutta pisimmä tapo tosiaan Radeti otti 415 metriä sieltä sitten plakkariin. Joo, tsekataan sitten kokonaistilanne samalla, kun me tutkimme, että paljon siellä otettiin sähköistä damakea, niin kerroppa sitten välinne tarinaa näistä. Tässä on pistetilanne, MPKK on tosiaan ykköspaikalla, 81 pongoa, siellä Process Genius nousee äskeisen pelin ansiosta kolmossijalle, 69 pistettä tasapisteessä Avarnin kanssa. Sitten tosiaan Tauno Nissinen pisteen päässä, 68 pongoa nelossia, ja Rami Rentti sitten 47 pongoa yhteensä, eli sielläkin vähän nousua sitten tehty. Tässä todella jännittävä tilanne on se, että siellä Otto Fidelity on kutospaikalla, 4 pistettä Ramirenttiä perässä ja Etteplani 6 pistettä Ramirenttiä perässä, eli tässä on sitten jotain panoksia sitten tosiaan näillekin tiimeille, ja no, tosiaan Prosemekselle Lounealla on teoreettiset chanssit myöskin päässä vielä tuohon vitossiaan kiinni, mutta aikamoinen ihmessuoritus ja kanaateria sieltä tarvittaisiin sitten plakkariin. Kyllä, nämä 3 varmaa jatkomenijää, niin he ovat kyllä esittäneet sellaista pelitystä, että on hyvin ansaittu ne paikat. Sitten toi vitospotti, niin Ramirent, Optofidelity, Etteplan, niin sielläkin aika niin kuin heidän kesken aika tasaisia suorituksia nähnyt tässä. Että hankala sanoa, että kuka heistä nyt sitten ansaitsit sen paikan, varmaankin se, joka tästä jatkoon menee. Tietovisa kysymys. Paljon Kepa ATK kilirotti sähköistä damakea viime pelissä? Mulla on tässä ruudulla lukemat. Sanotaanko 650? No ei se kaukana ollut. 520 damakea sähköistä. Lähellä. Mä muistan sen, että siellä tosiaan muevossa jotain mähinää oli, niin pakko vähän vähentää niistä niistä damage-pisteistä sitten pois, mutta siellä pelikuvat lähtee ja kohta Kaikkonen on koneensa sitten lastannut tiimeille ja lentoreitti, tämmönen kiva oikeastaan tuosta, onko toi nyt sitten Impalan Jankjärin risteyksestä vaaka suoraan kohti Poso alapuolta, eli siinä sitten taas jokaiselle tiimille löytyy se varmasti oma koti ja siellä sitten ensimmäiset lähteekin Impalaa sitten tavoittelemaan, ja itse Karolainen suuntaa saarille. Ahais. Nyt sitten porosta CG lähtee kokeilemaan Impalan herruutta. En tiedä, Futures on tulossa myös samaan suuntaan. Kuningas tekee sama kuin viime pelissä, eli suoraan tonne. Lopputiimi tänne. Että joku next level taktiikka. Tää on kyllä semmonen, että teidät on myyty suoraan, ja katsellaan sitten. Mutta joo, Rami Rentti ottaa oikeastaan Impalan norttipuolen, siinä on Finmaxi vaan heidän välissä, ja sitten CGI painaa tuohon rannikolle, Karolainen menee saareen, ja täällä sitten on hyvää, sitä kuuluisaa hyvää luuttia, ja varmaan ei tarvi hetkeä hänen mähistä, mutta muuten täällä aika rauhallista. OP-seuraksi tulee Pekadon Prosemeksi tällä kertaa, ja
sitten Posoon tulee Process ja Opto Fidelity, eli siellä lähdetään myöskin hakemaan sitä, että kuka sen viimeisen karsintapaikan sitten saa Division 2. Kyllä vaan, toki Process Genius on paikkansa varmistanut. En tiedä, Opto Fidelity lähti ottaa rehti aika rohkeasti. Mielenkiintoinen tosiaan tämä Karolainen yppypaikka, että haisteltiinko saaririnkiin, lähdetäänkö ottaa jo kontentti tässä vaiheessa vai halutaanko vaan rausaluutti? No niin, mene ja tiedä. Tietenkin CG:llä vaaditaan niin paljon pisteitä, että voi olla, että pelataan se oma peli, hyvä peli alle ja katsotaan mihin se riittää. Ja saman aikaan rinki poppaa ja keskipiste Zuma Cheerassa ja lähimmät tiimit mitä löytyy, niin Pegadossa Nuevossa. Eli siellä on kyllä sitten niinku kaikille oikeastaan tilaa, jotka lähtee nopeasti rotelle, ja Futurais itse asiassa tekee työtä käskettyä ja lähtee Paraison kautta sitten kiertohommiin, mutta mitä täällä Pegadossa tapahtuu? Ei ainakaan vielä toistaiseksi yhtään mitään. Ei tapahdu vielä. Prosemexilläkin oli muistakseni aika paljon pistettä, 34 tosta, niin siinä niin kuin heillä on tosiaan se mahdollisuus vielä tästä niin aika rohkeasti sielläkin lähdettiin sitten ottaa heti rehtiä. OP päättää, että nyt tämä homma riitti ja lähdetään haneen. Oi, pitikin tästä lähteä. Meidän herruus on viety ja sitten lähdetään karkuun, mutta ihan fiksu veto myöskin heiltä, että varmasti saavat sitten parempaa tilaa tuolta ringin midistä haltuutta. Mutta vähän mielenkiintoista. Oikeastaan missään ei tapahdu nyt yhtään mitään. MPKK:lla todella jäätävä splitti, Olkari Haciendassa, Ratikki Greyjardilla ja Jonitsu Sepito sitten Minasissa, eli siellä on otettu ainakin tommonen kiva pläntti haltu. Joo, harmisesti ei ole tänään heiltä taettu nähdä Venerotea yhdessäkään mapissa, ei olla nähty, ei. Olen hyvin pettynyt, Olkari. Toivottavasti kaudella sitten nähdään niitä enemmän. Kuten sanoit, niin hyvin on hiljasta joka puolella. Joo, siis vaikka tässä niin porukka on lähellä toisiaan, niin pelataan varman päälle, ei lähdetä tekemään mitään ylimääräistä. Tietenkin tässä just jossa vähän haisee se, että viimeinen peli karsintoja ja parilla tiimillä siellä on paljon pelissä, että tarvii saada enemmän tappeja kuin kaverita ja enemmän pisteitä ylipäätään, niin katsellaan. Täällä Karolainen sitten alkaa jo vähän piikittelee itteensä, että valmistautuu siihen kuuluisaan Venerroteen ja ottaa varmaan se Rossi ja Synten tuosta sitten kyytiin. Impalan rannikolta. Finnmax on vähän mielenkiintoinen, että otetaanko hänekin tuolta sitten pikku jengalla mukaan vai jätetäänkö sitten rannalle ruikuttaa, mutta hänellä on kuitenkin auto tuossa. Auto löytyy. Haluan nähdä, että lähteekö CGI vetää ihan veneellä tuonne rinkiin asti. Varastetaanko siellä MPK-taktiikat? Saa nähdä. Ja käy jos katsoa vaikka droppi, kun ei tässä oikein muuta tekemistä. No, sehän on se avikka. Tähän me se tiedetään. Tää on auki. Tää kaveri. Voi voi. Mä taidan olla häviöllä jo 2-0 näihin karsintoihin, mutta ei sen väliä. Kausi on pitkä. Ja myös tämä alkuvaihe tässä mapissa, kun ei tapahdu mitään. Joo, siis täällä ajelemaan näköjään. Jei. Joo, täältä lähdetään sitten otettu autot haltuun Pososta ja jätetään sitten Process Geniusina. No se heillä kumminkin e-sporttisia pitäisi olla, mutta lähdetään sitten matkaan ja samaan aikaan taustalla Tahtogruppi on painanut ringin midiin, OP on painanut ringin midiin ja käy hakee sen auki sieltä laadikolta ja siellä Winchesterin vektorikompa, että jos jää auki laatikkoon, no ei jäänyt onneksi, niin se on aika mielenkiintoinen vaihtoehto, mutta Ei sen väliä. Siinä vaiheessa olisi voinut admini pyytää jo potkimman peraattorin servulta. Melkein joo, mutta tosiaan taas se, että jokainen pelaa niillä aseilla mitä on, ja tietenkinhän se, että jos kaveri on parempi aukilla pelaamaan, niin antaa sitä hänen hakeessa. Juuri näin, tämä oli ihan puhdas vitsi. Ei. Tämä olisi vähän ikävä tunnelma siinä vaiheessa, mutta no. Ehkä. Siellä Optofreti painaa, no näköjään puuhun keskellä peltoa, noin kyllä pahoja noin puut. Joo. Petollisia aina. Aina olla ja voi, mutta matka jatkuu, otetaan sitten hillille itsensä kasaa, varmaan skouttaillaan siitä, että mistä löytyisi tila.
tässä vaiheessa kyllä saisi painaa melkein naamarotellakin vaan suoraan ringin vidiin, mutta pelataan varmaan päällä. Saman aikaan Prosemeksi lähtee tekemään, kun roteja on jo kirkkoa ja sitten toi pohjoispuoli ja vielä Ramirenttikin alkaa sitten pikku tosiaan roteen tekemään ja Finmaxi otetaan kyytiin. Oliko Finmaxilla ei ollut auto ilmeisesti, se oli tämä, oliko Kyntellä se auto sitten vai kelle se oli? Finmaxi oli se pohjoisen kaveri, jolla oli auto. Et siinä on varmaan sitten ajettu auto, kato järveen ja otetaan sitten kaveri kyytiin siellä Syntejä. Tosiaan se Rossi jalkarutella painaa tien poikki. Vanhalla kunnon tuttua ja samaan aikaan sitten OP Zumassa sixpack ottaa peratoria autolla. Että... Täällä taas nämä niin kuin, sattuja tapahtuu kentälliset on vauhissa, että ne autot on kyllä perkuleen vaarallisia. Että... Varsinkin jos siinä oma taikka no, itse jää alle. Näitä sattuja tapahtuu aina silloin tällä. Niin, ihan tuolla Mastersissakin saattaa tapahtua joillekin. Joo, se on se, että puita on välissä ja kaikkea muuta kivaa. Näin päin pois, mutta... Hetkinen. Terossi, että Synte on myyty. Mä kattelin itse asiassa tätä ihan samaa, että Finmax ja Karolani sanoo vaan, että kiitti peleistä ja jättävät sitten kaverit sinne niin sanotusti itkemään. Siellä kun, no, se Rossi löytää auto ja hakee sitten Synten siihen samaan syssyyn, mutta etenkin Futuraissi on tuossa parais ottanut haltuun, niin järkäs on kämpillä. Meillä nyt aletaan ampua CGI-venettä. Ei ole vielä ihan connectannut kuulat, mutta hyvä. Härkkimistä on ja nyt tiedetään se, että kohta varmaan autoa tulee, niin ikävää, mutta samaan aikaan sitä läski alkaa kiusaan tätä CGI:n toista kaksikkoa, joka ottaa autoja ja kohta päästään sitä Futuraista. Mikäs täällä on sitten homman nimi, että Ramirentillä autoja ollenkaan täällä vai veikö Futuraissien tästä Snatches aika monta autoa? On siellä, no partibassilla mennään sitten kyllä full nimen rinki. Joo! Siellä tosiaan Futuraissi otti muutaman auton itselleen ja nyt tässä tosiaan pakon saattelema Ramirentti joutuu vähän tästä niin sanotusti suomikouksien ympäristöstä lainaamaan noita autoja, mutta eihän siellä ketään ole luuttimassa, niin ei haittaa ja näköjään tuolta CGI-ksyntä ja se Rossi pääsevät tuosta tullista sitten ohi paraisostaan ja täällä muuta sitten tapahtuu. Mirso kanssa osuu puuhun tuolla taustalla. Solidi osuu tolppaan. Nää on vaarallisia kyllä nää kaikki. Tässä on vaan semmoista aakeeta laakeeta, koko mappi pelkkää tasasta, niin ei sitten ainakaan tulisi tämmösiä niinku vahinkoja autojen kanssa. Juuri näin. Ja siellä Zeros sekä Synte pääsee livahtamaan. Sen pihtiohteessa. Solid lähtee kyllä peräajaa siihen malliin, että täältä tullaan. Eikä, tää itse asiassa hakee tosiaan varmaan Rainsia tosta. Nää on tuolla Hetkinen. Rainsilla oli auto. On auto. Joo. Siinä oli myös tommonen iso sadetta ja jostain syystä se auto osuu siihen renkaaseen, mutta pitäisikö tästä tehdä jotain johtopäätöksiä, mutta ei spekuloida. Sattuja tapahtuu ja rinki sitten vetää tämmösen pikku mielenkiintoisen joihinkin ja nyt ollaankin tuolla sitten Pecado ja Tsumacheran välissä keskipistä. Joo, katsotaas. Pecado, mikäs se tiimi? Prosemix ländäs Pecadoon ja OP. Kyllä. Minnekäs OP on lähtenyt jo? OP on Tsumassa. Ja sitten Prosemix on fiksusti kirkolla. Eli nyt tietenkin sitten tää suosii Ramirentin rotee todella paljon. Etteplani melkein kanssa kannattaisi ottaa vähän keskustaa haltuun. Mut sitten nämä muut tiimit on vähän ikävässä tunnissa. Että siellä itse asiassa MPKK se Piitto lähtee sitten työstämään. Lähdetään hakemaan jotain keskikompoa haltuun. Laitetaanko siihen niin sanottuun jaarlikompoon sitten vai pidemmälle. Kyllä sen verran Victor kyllä ampuu, mutta ei nyt connectaa. Se Piitto. Pikku jarrutukset jatkaa matkaa. Tuo on vähän mielenkiintoinen kyllä roteilijaminen se kaverilla, että kukaan ei ole mun mistään kompasta, mutta siltikin vaan matka jatkuu.
otetaan sitten tämä hallikompo sitten haltuun. Eli siinä on hyvä iso halli, missä pelata, ja sitten siinä on vielä hevostalli ja pari sokeria, niin pystyy siinä sitten hyvin pelaamaan. Ja loppu sitten MPK tulee perässä. Ja täällä sitten Muevon tiellä sattuu ja tapahtuu myöskin. Eli Porvoa ottaa sitten flussin kiinnistä, painaa ilmeisesti F-ää sitten kiinni jossain vaiheessa, ja siellä Nirsokin painaa pikku piruetit omalla autolla. Kyllä. Kuka tuolta ampui tuolta taustalta? Siellä on Elomatic painaa semmoista puolen kilometrin shotia. Ei tällä kertaa connectannut. Sano, niin sitten jatkaa matkaa, ja myöskin sitten SOK2 täältä pääsee jatkaa. Jaa. Mitä sitten muuta tapahtuu? MPK kootti haltuun tämän, eikö tämä ole sitten niin sanottu tatsiokompo? Joo, tämä on vähän mikä kompo haluaa olla. Tuonne kyllä hypätä, se on ihan kiva paikka, mutta mut. Katsotaan, mitä tulee nyt sitten tapahtuu. Siellä on aika paljon trafiikkia. Ope ottaa keskustaa haltuun, Optofidelity ottaa myös tuosta tuommoisen betonikompo haltuun. Se ei ole kauhean mieluisa pelata, mutta kumminkin ringin nimissä, niin mikä jottei. Sitten Tahto, CG ja Futuraissi. Koittaa sieltä kirkon kuudelle mennä, siellä tosiaan Raissi painaa vielä sitten, siellä saadaan hyvät hitit. Tosiaan Prosemexen toimesta ei vaan riittänyt tällä kertaa, päästään väriin suoraan kiinni ja seuraava auto tulee kirkolta ja siellä on sitten CG vuorostaa. Tähän pitäisi vain jää. Sinne sotimaan. Oho, siellä painetaan sitten sota Tantereelle ja Victorian tornissa saa heti mölly siitä, se Rossi ottaa alta pois. Se oli nopea aloitus. Puutti ja Brousi ottaa sitten Finmax ja Karolainen knokkeihin. Hyvät radet siinä. Puutti saa flussattua Finmaxi. Brousi ottaa Serossi. Serossi voittaa tämän taistelun. Syntä saa hit noomeni. Ja on sitten Puutti ylhäällä Prosemexasta. Ja tässä vaiheessa sitten CG:llä kolmisen peluria. Kaksi knokea. Tai yksi knokeissa. Ja Puutti nyt koveraa tuosta kirkon isoa ovea sitten, mutta vaihtaakin tänne tuota tornin puolelle vessasta kämppiin, että mistä löytyisi kavereita, ettei ihan naatti ennen miten varmasti ajatteli. Mitäs nyt tässä vaiheessa? Siellä nyt kukaan ei halua tulla kirkon ovesta. Meneekin fiksusti vähän pakenee tilanteesta ja koittaa varmasti saada hitnoomeni niin sitten ressattua, koska CG ei ole nyt tullut kirkon haltuun, niin tuossa on vähän ikävä tunnelma, mutta itse asiassa tässä vaiheessa nyt Futuraissi painaa myöskin Raissi ohitte ja lopputiimi tulee tuosta Sautti-tietä. Siinä vähän solidia nyt rätkitään siltä ohi, mutta painavat ohitte. Ja nyt sitten Futuraissi meneekin OP:n kylkeen ja Raissi painaa liinakkiin aika nopeasti, mutta autosta ja räjähti tässä vaiheessa. Ja joo, siinä sitten taskuparkki puunoksaan tässä vaiheessa, että tuommoista ei nyt tiennytkään, mutta nyt sitä Raissi on vähän pienessä. Ja saman aikaan sitten Tahto on tullut tähän mun Futuraissin kanssa, tähän liikkasalille vai mikä tämä koulu onkaan. Mä en sen siellä tuttuun tyyliin. Maitamies haulikon kanssa. Tässä nähdään haulikon mahti. Kolme kutia, kolme ohitte. Neljäs, viides. No, kaksi ja kolme. Hansa ottaa pois tässä vaiheessa, ottaa myös Hartsa. Ja ottaa basisti samaa syssyä. Karvain saa mutta taustalla Puutin pois ja Solidi sitten ottaa saapparin. Tässä oli sitten tahdonpeli tästä tältä päivältä. Nämä karsinnat oli tässä. Kiitoksia kaudesta ja katsellaan sitten Division 3 puolella. Mitä täällä tehdään? No Karvain naatittaa sitten hitnoomeni samaan syssyyn, niin siellä pikku tanssiliikkeet lähti samaan syssyyn. Aika kovan veto, että kirkon katolla keskellä mahinaa pikku dance, että tämä on tuttu turvallinen pikku PM alkuun. Mutta näköjään nyt sitten OP tuli tähän Futuraisin kylään, siellä saunakoukku, sixpackia tuli niissä. Siellä on yksi kaveri Futuraisilta Knokeelta, se on itse kuningas tällä hetkellä tosiaan Knokeessa. Siellä saadaan hyvä sarja, Solid ottaa sixpacki. Sitten saunakoukku vastaan Hartsa. Saunakoukku ja Solidi, anteeksi. Otetaan pois. Saa flussattua Hartsa, ottaa Veratorin flussi. Nikkikani jää Hartsalle. Siellä on enää sitä saunakoukku tosiaan. Mitä tämä kaveri saa aikaiseksi siellä? Piiri pieni pyörii. Ja
saadaan sarja, mutta Hartsa oli parempi tällä kertaa ja OP jäi sitten siinä tässä vaiheessa ja saa vielä itse kuninkaan ylös vielä samaan syssyyn. Kyllä. Kova peluri Hartsakin. On joo. Aika uusi tuttavuus meikille, mutta selvästi pelimiehiä tai pelihenkilöitä. No, pelihenkilöitä tässä vaiheessa, unisex-kulttuuri, mutta 5 tappaa, 630 damakea ja peliä mennyt 16 minuuttia ja 45 elossa, mutta aika kovaa suorittamista. Ja täällä sitten Tomnille kävi vähän ikävä tunnelma. Koitettiin ottaa ilmeisesti autoa siitä tai jotain vastaavaa. Ja SOK sitten kävi kylässä, Keinänen perkele siellä painaa ja sitten on Vetrahimi myöskin. Ja tosiaan rinkiä, jos vähän vilautat tässä vaiheessa, on aika mielenkiintoinen. Ja mitä tekee se Rossi? Humpilla piirrelly ikkunassa. No niin. Joo, tämmönen rinki, Ringstrokes tällä hetkellä. Ja CGI ehkä Brima potilla mun mielestä, koska tosiaan toi rinki todennäköisemmin päättyy tuohon hillin päälle. Siellä MPKK on myöskin aika hyvillä pelimestoilla. Ja sitten itse asiassa Process Genius ninjailee nyt tässä tällä hetkellä myöskin sinne rinkiin. Ja tuolla Nortti Pestipuolella on äkkiseltään laskettuna 5-6 tiimiä, jolle pitäisi löytää pelitila. Ja siellä itse asiassa nyt Nitori painaakin sitten parin tiimin ohitte. No, rakkari pyörällä. Kukaan ei osunut häneen vielä, mutta jättääkö tähän hillille? Ei, MPKK kiusaa. Ja loppukantiimi sitten painaa tuolla Sauttitiellä. Tosiaan MPKK on ohitte ja kohti Elomotikkia. Ja tää on ehkä se lopun alku, niin sanotusti. Tunnelma on hyvin ikävä. Perkekkele, älä siihen jää. Perkekkele, selviääkö? Kyllä selviää. No, ei selvinnyt. Finnpara ottaa sitten knoki. Saadaanko flussattua vielä? Sen verran tulee kyllä hittiä, että voi olla. Pääsee kyllä kiven taakse. Nätisti suojaa tuski, ottaa pressi ylös. Siinä vaan. Näin. Oho! No, siellä sitten. Nyt pitäisi äkkiä ottaa perkekkele ylös. Brigesh. Nyt on aika. Oi, pitikin myydä. Joo, siinä tietty se, että vähän ei hankala tilanne, koska tosiaan tuossa hillinkin päällä voi olla joku tulossa kylään, niin tarvii olla varovainen, mutta kyllä siinä ehkä olisi tosiaan perkekkelenkin saanut ylös, mutta hyvä sotti tosiaan Finnparalta, että tuskikin meni knokkeihin. Ja tässä samaan aikaan sitten Ramirentti on tullut kirkon alle. Tähän pelailee vähän mielenkiintoista positioa, ja SOK on sitten tällä toisella puolella vielä pikku montuissa. Depressi saa radettimen CG-iltä. Serossi itse asiassa ottaa Vetrahimi. Saako flussattua siihen samaan syssyyn? Ei, Keinänen. Ounea löytyy täältä. Radetin jäänyt sähköihin. Depressi ottaa painiolinkin. Jyrpä saa sitten Kepaa vastavuorosta ja Kepakin itse asiassa joutuu sähkössä painaa. Nyt on vähän ikävä tilanne, jos melkein tarvinnut kaverin tulla nostamaan siinä vaiheessa tai ottaa kantoon, koska ehtikö? Nyt käy näin. Viime sekunnilla. Nyt painetaan, nyt tulee tämä klassinen, että painetaan F ja muuta useamman kerran, niin se koettaa nostaa, vaikka ei teekään sitä. Sanotaan, että Keba oli siinä vielä liikkeessä, olisi pitänyt pysähtyä, niin sitten olisi onnistunut. Kyllä. Joo. Siinä on myöskin se, että jos kaveri liikkuu ja särämpää täffää, niin se koittaa nostaa myöskin samaan aikaan, siis sitä kantoanimaatio. Ja se ainakin canceloituu ihan täysin, jos kaveri on liikkeessä. Mutta tämmöinen pieni kommunikaatio, erhe, niin sanotusti, mutta on kumminkin lounalla 3-4 vähän sitten tässä vaiheessa. Ja kirkolla sattuu tapahtuu, silloin se jossa knokeessa ksyntättää anhollisesti. Siitä niin sanotusti heksyrehti takaraisua. Lispet koittaa ampua synteen, ei ihan lähtenyt. Synte saa Lispeti. Läskillä on kyllä loistava kulma tässä vaiheessa. Nyt kun saisi sitten ottaa vaan, että savu hälvenee, niin näkee missä on kaverit. Mutta CG ei painakin puskuvaihteen silmää. Nyt on läskin positio vähän turha. Ellei tule ilmaisia, synte ottaa Lispetistä flussiin. Ja nyt on sitten läski ainoana Ramirenttiläisenä sitten tässä mukana samaan aikaan. Hartsattaa karuri, Nirso ottaa kuninkaa. Ja tulee sitten toisia fightteja, mutta mitä tekee sitten? Läski. Niin, nyt lähtee.
äsken lähtee karkuun, tai Serossilla on kulmat. 54 damakee. Ottaa sitten Serossi kun voltta. Ihan hyvä. Tämä sarja sitten siinä vaiheessa Lounea jää taustalla MPK:lle ja Etteplanille. Ja äski sitten ottaa tosiaan jalat alleen. Ja mitä täällä sitten tapahtuu? Futuraissi Tauno Nissinä Oy-akselilla. Täällä tosiaan Tauno Nissinä on pienessä. Pitäisi puskea Process Genius että Futuraissi Hartsa. Hartsalla 7 tappoo auki 3X:llä. Ja hän ottaa auton sitten alleen myöskin. Ja painaa rinkiin. Pono huohon möllyttää sitten. Oma myrstö jäi siinä. Tämmönen klassinen työtapaturma ja Pono huo 13 damakea ja Slen tuottaa sitten hänet pois. Ja semmonen pelitys. Ja sitten Futuraissa sitten painaa Hartsa tosiaan tähän MP-koto. Pikku kikko. Sitten kun olisi tappanut ratiikin, niin olisi saanut kyllä hienot pisteet, mutta tappoi itteensä. Joo, oli vähän mielenkiintoisen näköinen lento. No joo, mutta ei antanut pistettä kaverille, niin ihan vörtti. Samaan aikaan itse CG:ltä tosiaan löydettiin sitä läski. Karolainen ottaa Finnparaa. Jää Prikesille sitten tässä vaiheessa, siellä on Ksyntä. Serossi ylhäällä, siitä otetaan Flussi karhukoosta, mutta tuskin eri mieltä. Ottaa Flussin sitten, Serossi saa karhukopla Prikesin, saa Flussin tosiaan Karolaineen. Tuskin saa Flussin, tuo myös Ksyntä. Ja Serossi alkaa työstämään ja tätä saadaan sitä Flussi Finnparaista kiinni. Siellä on tosiaan vesilintu ainoana savuissa sitten. Ei varmaan tarkkaa tietoa, missä hän on. Se on sen verran kamaa kumminkin. Tässä tehdään pikku polttohautaus sitten omalle. Siellä on kyllä tieto, että missä kaveri on. Enää nähdään, kaveri on koneessa. Vähän ikävästi lähti röpöttämään ja se Rossi sitten ottaa tämän tappoon. Hyvin siinä palasi myöskin Elomatiikki. Saman aikaan taustalla MPK:lta Holgeri ottaa sitten Nitorin suuntaan knoppia. Tarkalleen tiedä, siellä itse asiassa ehjää ylähillillä. Spainieli ottaa tukea, Petrahimi ottaa taski. Nyt tällä taas alkaa kaikki tiimit tappaa toisiaan. Spainieli sinne kattelee Etteplanin suuntaa. Saisiko Flussi ja siellä on tukea tosiaan knokeessa. Samaan aikaan kun MPKK ampuu, holdaa keskikompoa, niin aika ilmaisena saa siellä sitten rätkiä suuntaan jos toiseenkin. Mitä silmäni näkee? Valtorin autorute. Valtorin kana tulee täällä. Siinä kun painetaan Valtorin hyvin kylkeen. Siinä tosiaan Etteplan kolmalle kasolinen ottaa ensimmäisen. Inso ottaa perkeleelee, ara jää sitten autosta. Verti jää sitten tai ajaa Inson päältä ja tosiaan tämmönen Valtori accidentti tällä kertaa. Siinä oli vähän tekemisen meininkiä, mutta en tiedä nyt sitten, että mitä siinä tapahtui. Oli ainakin mielenkiintoinen. Kinkojen tai Jyrpä ja Polkeri koittaa flussota tässä vaiheessa. Itse asiassa Serossi sitten käy hakemassa Nitori Polkerin kanssa ja Slentu saa se flussi Jyrpästä. Ja Ratikki kattelee myöskin loppuoptomidelitin suuntaan. Siellä olisi painiali ja tuppuhi aika pienessä. Eivät ole ringissä tossa, mutta eiköhän pääsevät rionettaa tosiaan siihen vähän uikeille, mutta on MPK:lla semmoiset kulmat ja Holgeri palauttaa Spainialilta pään irti ja siellä on sitten tuppuhi. Kerkee kumminkin ressaamaan, mutta onko sitten Otto Fidelityn lopun alku tässä? Menee ja tiedä. Vähän siltä vaikuttaa. Alueen reuna on tässä, että siinä pieni Brone-paikka vielä löytyy siihen asti päästään. Mitäs Rosset Siinyksellä aivan erinomainen potka myös. Rossi jatkaa siellä sooloiluun. MPKK aivan ringin midissä 4:llä. Etteplani kohtapuoliin on vähän pinteessä, kun rinki vinkkaa tästä varmasti pois. Itse asiassa ei join hirveästi tässä kopissa nähtävästi voi vielä pelata. Joo, niin tosiaan vähän ehkä onnisuosia Etteplani, että pääsee pelaamaan siihen tosiaan risteykseen sitten hetken aikaa. Ja samaan aikaan itse asiassa Ottofinelty tosiaan jäi, että siellä yksi kuoli sähkö ja sitten King Coach ja ne nappasi sitten toisen pois. Ja nyt sitten on mielenkiintoinen tilanne, että mitä Process Genius tekee, mitä C. Rossi CGI:ltä tekee, mitä SOK tekee. No SOK itse asiassa tekee hyvän ratkaisun, menee sinne tai tielle pelaa, mutta nyt on sitten C. Rossi vastaan Process Genius. 4-1. Vähän mielenkiintoinen tilanne.
nyt sitten itse ottaisin sitä, että MTK lähtisi myös tähän fightiin mukaan, mutta ovat siinä aika rauhakselta. Niin, en tiedä, voiko se hirveästi lähteä, kun sitä ampuu etteplaani. Hetkinen, no Zeros jottaa vielä Markkasen naamaa, ja nyt Genius varmasti lähtee tähän mäelle pelaamaan. Tästä sitä aivan loistavaa myllyttiin joka suuntaan. MPKK on sen jälkeen hieman irissä, kun tuo Genius tulee niskan päälle. Juu, ja itse asiassa tuossa pari ottaa se on käynytkin silleen, että Process Genius on napauttanut sinne MPKK:n suuntaan justiinsa siltä osin, että jos lähdetään overextendoa hirveästi, niin tulee pulttia, mutta tietenkin justiinsa toi on vähän ikävä tunnelma MPKK:lta, että pakko vaan istua kompossa, mutta sitten taas se, että jossain vaiheessa se peliliike tarvitsisi tehdä. Nyt fiksusti tosiaan Slentu ja Morsi menee tähän Kalliolle pelaamaan, tietävät, että siellä voi olla tosiaan nyyliä niin sanotusti Kallion koloissa, ja siellä tosiaan Keinänen ja Vetrahimi löytyy, ihan fiksu ainoa mahdollisuus, mitä he pystyvät tosiaan tekemään tässä vaiheessa, että hakevat niitä sijoituksia. Ja sitten tosiaan toi toinen niin sanotusti vähän pahassa paikassa oleva tiimi Etteplänen, niin ei he tuolta oikein kopilta pysty tekemään yhtään mitään, että heitä tarkkaillaan sen verran. Ja tässä nähdäänkin, että Morsi heti napauttaa tukea, kun tuleekin siihen yhtään avoimelle, mutta he ovat siinä ringissä ja täytyy toivoa, että seuraava rinki tulisi Etteplänille. Juuri näin, ja SOK:lle kehut tässä vaiheessa ollaan jo elossijalla tässä vaiheessa, niin hyvät sijoituspisteet tulta, kun varmasti lähteekö vuosisadan markka tänne asti, jos meidän sitten heitti. Ei tuu millään riittävä, vaikka minkälaisella jengällä, mutta siellä itse asiassa King Coachia käy vähän kurkkasemassa MPK:n suhtaan ja ottaa sieltä jonkun verran hittiä sitten takaisinpäin. Ei tullut knokkia, itse asiassa rinki nyt puhuttiin siitä, niin tulee MPK:lle koko ajan ja Process Genius tulee aika pienellä tuohon hilliin kohta pelaamaan ja se tulee semmoinen homma, että Etteplänen niin voi häkkiä sitten Process Geniustakin myös. Kyllä, juuri näin, mutta ja Etteplänillä on tämä hidas puoli niin sanotusti, että rinki liikkuu hitaammin tältä puolelta. Mites, onkos meillä MPKK:lla on varmaan jonkin verran vielä kuviteltu murkuloita, onhan siellä. Process Genius tulee tähän pienelle tilalle pelaamaan ja alkaa semmonen murkulasade eteen. Juu. Kyllä, ja siellä itse asiassa lähtikin toiseen suuntaan murkulasade, että King Coachieni ottaa Holkerin pois ja Insona pauttaa sitten pultilla Aethyksiin ja tosiaan Morsinkin Aethyksin knokkeen, eli siellä nyt Inso vaihto SKS:n pulttiin ja alkaa tulee tulosta ja saman aikaan King Coachieni sitten kiusaa MPKK:ta. Tässä on tämmönen kolmen taas tiimin fightti suuntaajasta toiseen. Etteplänen niin on tossa vaan ikävä häviäjä, koska ovat myös tossa aika avoimella. Etteplänen on siinä siis samoin jälkeen, ei oikein pysty mitään tekemään. Se on tuottaa tukeen pois. Sieltä joku kulma sitten löyty. Ampuu sinne kopille vielä, mikä on sähkösi siellä. Tässä flussin todennäköisemmin tukesta vai onko savuissa sitten tarpeeksi, että ei näe siitä, mutta aktiiviset tosiaan katsellaan. Mikäs oli, ne ottaa Slendun taas nokkeihin. Lendu räjäyttää sitten ratiki. Oliko sillä joku bensakannu? King Coachini saa gasoline flussattua, insottaa Morsi nokkeihin. Ja nyt on sitten vähän ikävä tunnelma siltä osin, että tähtirinki tulee. Inso on tosiaan ainoana Etteplänin pelaajana MPKK 4, Process Genius oletettavasti 4, saavat Morsin tosiaan ylös sieltä. Itse asiassa joo, Morsin ylös ja sitten SOK:lta. Ja nyt sitten Process Genius on aikamoisessa lirissä, koska joutuvat viikkumaan ensimmäisenä. SOK on kumminkin täällä ronettamassa, niin heidän ei oikein tarvitse tähän yhtään mitään. Ja nyt tarvittaisiin aika paljon kamaa ja siellä aletaan sitten ampua Process Geniuksen ja MPKK ja Inso tulee samalle hiljille vielä messi. Nyt. Ui. Siellä ensimmäinen jää sähköä, Morsi jää sähköä, mutta Petrahimi saa lentu samasta Morsi jää sähköä. Juu, Petrahimi saa lentu sepa. Ota siitä pisteet. Okei. No, kai siellä MPKK on sitten enemmän tappoja otti ja nyt siinä on semmoinen tilanne, että tosiaan SOK:lla yksi ylhäällä, MPKK 4 ylhäällä ja
Nyt on vähän ikävä tunnelma. Keinäseltä saisi aikamoinen suoritus tässä vaiheessa. Onko 10 saatu oikeasti? Siinä tosiaan näyttää päänsä sitten ratikille ja MPKK SM11 ottaa illan viimeisen voitona 7 tappoa sieltä yhteensä. Kyllä vaan, ja se oli MPKK:llekin illan toinen voitto. Hyvä peli taas nähtiin heiltä, otettiin oikeat mestat haltuun ja pidettiin pää kylmänä niin sanottu. Tappoja ei luonnollisesti tuosta komposta hirveästi tule, mutta kunhan ne loput tapot sieltä loppuringeistä, niin sehän riittää. Jep, juurikin näin, että toi on tuommoinen niin kuin positiopeli ja kyllähän toi 7 tappo on kova ilman muuta, että ei siitä niin kuin mitään poisottaminen. Mutta tosiaan Holger 3, Ratikille 3, Sepitolle 1 tappo sieltä, hyvänä kakkosena tosiaan SOK. Ensimmäisenä oikeastaan karsintapäivänä pääsee palkintapallisijoille yhdessä pelissä kova suoritus. Ventrahimi 2 tappoa, Keinänen perkele kiinni 0. Sitten Process Genius jatkaa taas loistavaa pelaamista. 7 tappoa sielläkin. Morsi 4, Lentu 2, King Kong Genie 1. Sitten Etteplani siellä 4 tappoa. Tämmöinen klassinen juttu. Casualilla 2, Insula tukella 1. Ja sitten CGI pisti kirkolla pikkumoin mähinä pöytään ja otti semmoisen kevyen 12 tappoa, Serossi 5, Karolainen 4 ja Synte 3 tappoa. Eli siellä on ollut sattumaa kerraksi. Joo, tämän kartan meemi MVP oli kyllä Karolainen, kun aloitti eka saarelta. Heti sieltä pienen veneroteen kirkolle. Ultimaattinen murkuleolla saatiin 2 fragia ja sitten pienet BM-tanssit päälle kirkon katolla. Niin siinä oli kovaa tekemistä. Kyllä, juurikin näin, että siinä niin kuin reellisesti pelattiin sitä omaa peliä, ja vaikka nyt vähän niin kuin hyppypaikka olikin mielenkiintoinen, niin ei haittaa, se on sama homma mitä aseitten kanssa, että ne pelaa miten pelaa, ja jos se toimii, niin se toimii. Ja tosiaan hatunnoston arvoinen suoritus myöskin Futuraisilta. Hartsa otti 7 tappoa, ja Solidi 2 tappoa siellä, eli 11 sijaa ja 9 tappoa. Sieltäkin tulee aika hyvät pisteet sitten, vaikka nyt ei pistessi ole muuten päästykään. Joo, tulee ja Hartsa tosiaan minulla ainakin uusi. Niin huomaa kyllä, että peli on tullut pelattua, että tekijä henkilö kyse. Kyllä, juurikin näin. Varmaan kohta puoliin pitäisi pisteiden päivittää. Ei tässä enää huvittaisi mainoksella käydä sitäkään. Joo, se on aina se hetki sieltä tulee, että se ilmoittaa asioista. Mä tässä itsekin kyttää tosiaan tilannetta, että koska pisteet päivittyy. Jokainenkaan vielä tullut. Tosiaan niin kuin käytiinkin läpi, että top 4 tästä pääsee sitten Division 2. Ja sen verran voisin tästä huikata, että ketä sieltä Division 2 tosiaan löytyy näiden tiimien lisäksi jo tässä vaiheessa. Eli siellä tosiaan löytyy Loihdetta, Aploin pulttiluppua, Telian kolmosjoukkuetta ja Aspokopin managereita. Ja sitten tosiaan nämä muut tiimit, jotka ei top 4 sijoitu tänään, niin näiden karsintojen jälkeen, niin pääsen Division 3 sitten kamppailen Boromakian, TNetin, Motonetin, Aploin Pulsefirein ja Krypsekin kanssa sitten. Eli siellä saadaan paljon happeningia sitten näihinkin sarjoihin. Ja tosiaan Division 2 sitten muut tiimit tulee tuolta Sallu-karsinnoista sitten messiin mukaan, jotka ei nyt sitten Salluun pääse. Ja pistää päivitty tällä höpinällä, niin lähdetäänkö katsoa, että ketkä sinä nyt Division 2 sitten nousee? Lähdetään katsoa ja ei saisi tälleen kiusata ketään, mutta maitomies haulikolla 183 damagea taisi tehdä yhteensä karsintojen aikana, että pistän vielä mietintää se ase loadoutti. No niin, sitten last map statistics näyttäisi tältä, eli MPKK hän se voiton sieltä nappasi. Ja näitähän me käytiin aika paljonkin läpi tuossa. Tietysti Holgeri tuolla pistää silmään, että lähes tonni damakia ja 3 tappoa. Et kyllä siellä on saatu läiskytellä siellä pikkukompollakin näköjään ihan tarpeeksi. Ja sitten kanaratingit. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Olisiko Hartsa ykkösenä nousi? Kyllähän Hartsa sieltä löytyy. 1-2 reitingi, 7 tappoa ja 6 knokkia. Hyvänä kakkosena sinne Serossi. 1-6-4 reitingillä, 5 tappoa sielläkin. Polkeri sitten kolmantena, 1-5-2 reitingi. Sitten 3 tappoa tosiaan tuli Morsille, 1-4-1 reitingi.
ja Karolainelle 136. Olkari tosiaan teki eniten damakea, melkein se tonni pöytää kolmella tapolla ringin midistä sai läiskytellä. Se Rossi otti taas eniten damakea, nassuu 628. Sielläkin varmaan vähän sähkö tekee hommia. Ja longest killi, King Coachian, 190 metriä. Very nice. Ja sitten jännitys tiivistyy ja mitäs täältä löytyy? Mitä löytyy? Mitä löytyy? No sieltä löytyy Division 2 menijät, eli MPKK ottaa 98 pongoa, 8 peliä, kovaa suorittamista, kakkosena Process Genius 81 pongoa, sitten kolmosena Taunonissin Oy 70 pistettä, Avarni P-Sportti 69 pistettä, mutta he ovat tosiaan jo siellä Challun karsinnassa miettimässä, että mitä siellä sitten ounataan. Ja viimeinen paikka, Etteplani IAS 49 pistettä. Onnittelut heille. Joo, onneksi olkoon. Etteplan se lopulta sitten viimeisen spotin vei. Aika niukka ero oli tuohon Ramirenttiin. 2 pisteen ero, jopa riittää. Eli nämä tiimit nähdään sitten kakkosdivarissa ensi kaudella. Ja loput tiimit sitten käy vauhtia tuolta kolmosdivarin puolelta. Se on juurikin näin. Ja tosiaan ei miltään tiimiltä pois. Että kyllä se tuo kolmosdivarikin kova lohko tulee olemaan. Että varmasti löytyy mähinää. Ja kumminkin 32 peliä taitaa olla taas pelattavaa, niin siellä tosiaan sattuja tapahtuu, ja nämä on aina nämä mielenkiintoisimmat, että joku kuolee autoon, joku törmää kiveen ja auto räjähtää 1-2 yllättäen ja naapurilta pöllitään tapot, niin siellä on kivaa sitten seurattavaa. Kyllä. Avarnihan huomattavasti paremmin pelasi kuin viime kaudella, siellä on tehty hyviä rekryjä selvästikin, Sanekki sinne tuli tiimi vähän ammuskelemaan MPKK. Tiimi tavallaan, toki siellä vanhoja tuttuja kuin Holkeri, niin tämä oli ihan ennakkoon tiedossa, että tämä on suhteellisen hyvä tiimi. Process Genius, loistavaa duunia, siellä on selvästi reenattu ja sen huomaa, että tekeminen näytti hyvältä. Joo, siis todella kovaa suorittamista, etenkin nyt MPKK:lta tietenkin, että siellä niin kun, vaikka tuoreitakin pelaajia löytyy, niin Holkeri 21 tappoa, Sepiitto 19 tappoa ja sitten Jonitsulle 11, Pratikki 6 tappoa, että siellä niin kuin jokainen tiimi tai niin kuin pelaaja suoritti kovaa tahtia ja ei toi 80 pistettä 10 pisteen keskiarvolla, niin kovaa suorittamista per peli. Sitten tosiaan Avarni, no se on heidän virallinen P-joukkue, mutta kyllähän todella kovaa suorittamista, että eka päivä 17 pisteen keskiarvolla painetaan per peli, niin hurjaa suorittamista. Process Genius oikeastaan kehittynyt silmissä loistavasti. Tänäänkin nähtiin, että koko ajan oli ringin mirissä, teki niitä oikeita päätöksiä ja pelattiin yhdessä. Tässä tulee sitä tulosta. Ja sitten oikeastaan tämä uusi tulokas, Tauno Nissinen Oy. Tosiaan ihan tyhjistä tulee pelaamaan karsintoja, eikä vähän skrimeille näyttää, että minkälaisia pelureita on. Ja tässä on sitten lopputulos. Siellä Rupsutta ja Karudi 14 tappoa, sitten lainvalvoja Vonhua 6 tappoa pelaajaa ja Nirson 4 tappoa. Eli sielläkin laajalla rintamalla painettu hommia. Ja no, Etteplani. Sehän on tämä viime kauden Division 2 joukkue myöskin. Niin hekin näyttivät, että kyllä hekin saavat tulosta aikaa. Ja edelleenkin toi Inso Red Dot Sokkari, niin se on kyllä pelottava. Siitä mä ainakin näen painoja esiin. Sama juttu, mutta varmaan ehkä eri syystä kuin sie, mutta mut joo, tosiaan en tuossa hokassutkaan, että tämä oli Avarnin P-joukko, siellähän on myös Avarn eSports niminen tiimi, että saa nähdä sitten minkälaista tulosta sieltä tulee, jos tämä oli P-joukko, sitten seuraavaksi katsomassa vähän pelaajien statseja, eli kuka täällä sitten dominoi eniten, eli tänään ehkä vähemmän yllättäen, Holkeri oli liekeissä 17 tappoja, hurjat 11 assisti. Joo, siellä on kyllä painettu niinku kovaa hommaa, että mitä tuosta KDAsta tulee nopeasti semmoinen melkein 9 päälle. Et siellä on kyllä niinku hullua tulosta. Itse asiassa 14, koska ottivat 2 voittoja, muistaakseni Holkeri ei ollut kummassa kappelissa. Eli jäätävässä vireessä, hyvänä kakkosena Hartsa, 15 plus 1 tehot siellä. Sitten tulee Slentu Morsi, Slentulla 14 plus 4. Morsi tulee vähän supporttina 13 plus 8 tehoilla. Ja top 5 sitten täydettää Sepiitto, 10 plus 6 tehot. Ja on nämä niinku kovia pelureita. On jo. Sitten katsoo Tournament Leadersiin, niin sielläkin aika kova peluri kädessä. Eli Sanekki, joka pelasi siis 4 peliä vähemmän kuin muu. Tässä listalla olevat haasteet, niin 4 pelin 28 tappoa. Joo. Yritusta.
Kyllä, ja mitä tuossa käytiin läpi, niin entinä e-sport-peluri, niin kyllähän se tiedetään, että vaikka nyt hetkeen ei olisikaan pelattu, niin kyllä se lihasmuisti sieltä tulee pikkuhiljaa, mutta niin kuin mielenkiintoista Holgerin statseista tosiaan huomata, 24 tappoa, 17 assistia. Eli siellä niin kuin justiinsa näkyy se, että niin kuin Holgeri on ampunut aivan kaikkea, mikä liikkuu, ja sitten se, että jos kaveri on ottanut sen tapon, niin Holgerille on tullut se assisti syystä tai jollain ilveellä, eli siellä on oltu niin olla ramppelaaja kuin olla ja voi. Joo, kyllä. Esimerkillistä tekemistä. Ja... kyllä. Jes, nyt on nämä karsinnat pelailtu. Seuraavaksihan meillä sitten ihmetellään Challengerin karsintoja. Ja siellä nähdään tosiaan myös tämä Avern eSports. Ja ensimmäinen karsintapäivä olisi 24. päivä maanantai. Kyllä, maanantaina. Sama kaava periaatteesta. Maanantaina aloitetaan ja torstaina päätetään. Ja mitä selostajina tulee, niin taisi olla lyötynä lukkoon, että Temppu ja Flamekki siellä sitten hoitaa homman kotio. Ja sitten tosiaan tammikuun vikalla viikolla jännällä, että ketkä sinne Mastersiin sitten karsii. Ja ainakin Heksy siellä tietenkin kultakurkku on äänessä. Kyllä. Temppu ja Flamekki, siinä on kyllä kova duo. Meemiarvo tulee olemaan huipussa. Kaksi turkulaista ja toinen on ikäloppu, eikö siis Niin, joo, totta. Ei kukkassa ole selvää, mitä siellä edes puhuu. Siellä ei suomea nimittäin puhu. Kyllä, mieti, kun olisi tullut toi ensimmäinen rinki tosiaan, tai ensimmäisen pelin rinki, että kun siinä on tolla puolella jokkeja ja tällä puolella jokkeja, niin siinä olisikin ollut vähän tekemisen meininkiä, että kuka on missäkin, mutta menee ja tiedä, eiköhän sieltä saada toivottavasti selvää sitten maanantaina, mutta ilo oli selostalla tosiaan lyödään Division 2 karsina purkkiin ja sitten starttaillaan tosiaan helmikuun alkupuolella, että kun saadaan kaikki tiimit oikeisiin paikkoihin, niin katsellaan sitten, että mitä jännää sieltä sitten kauden mittaan tulee. Juurikin näin, ja vielä kiitokset Santerille, joka oli hieman koodaillut näitä uusia graafisia ulkoasuja oman mieleen erittäin miellyttävältä näyttää, että loistava duuni sielläkin, pakko oli mainita vielä. Hyvä. Kyllä. Lopetellaan tähän, niin ei muuta kuin kiitos katsojille ja erittäin mukavaa illan jatkoa. Jes, tehdään näin ja huomenna alkaa viikonloppu, niin pitäkää hauskaa. Morjes. Jes.